Noin. Tuosta piti painaa noin vielä. Sitä näkistä. Noin. Hyvä. Eli hyvää huomenta kaikille. Meillä on tänään aiheena kokonaisarkkitehtuurityön menetelmä. Mun nimi on Tarja Rossi, jos joku ei ole vielä minua aikaisemmin nähnyt. Ja meillä on täällä paikalla tällä kertaa pieni joukko, ja myöskin tuolla linjan päässä on pieni joukko ihmisiä, että kun sattuu tämä syyslomaviikko tähän tälle viikolle, niin se näkyy näissä osallistujamäärissä myöskin ihan selkeästi sitten, että ihmiset ovat vähän lomalla. Täällä on tässä tieturissä oltu jo suurin piirtein kohta vuoden verran mukana näitä kouluttamassa tai ensin rakentamassa materiaaleja. Ja nythän näitä on tänä syksynä on parannettu, eli on vähän laajennettu näitä materiaaleja ja tehty tiettyjä muutoksia niin VM kuin VIPinkin toimesta tai pyynnöstä, ja sitten sitä on hieman muokattu näitä asioita. Mutta että oma taustani siinä mielessä lyhyesti, että mä olen itse olen näiden asioiden kanssa tekemisessä jo oikeastaan sieltä 90-luvun alkupuolta lähtien. Ei silloin puhuttu mistään kokonaisarkkitehtuurityöstä, vaan silloin vaan puhuttiin, että tehtiin tietokaavaa ja tehtiin erilaisia osa-alueita. Ja prosessiahan on kuvattu aina ja sitä liiketoiminta-arkkitehtuuria siinä mielessä. Ja vastauksesta voisi 2000-luvulla näistä ruveta puhumaan niin tässä tämmöisenä kokonaisuutena sitten noissa. Mutta että lähdetään tuossa käymään asiaa, meillä on paljon asiaa tuossa aamupäivällä ja keskustella saa ja pitää ja niin mun tehtävä on pitää huoli sitä aikataulusta. Ja pidetään tosiaan tuossa suurin piirtein varttia 10 aikaa tauko, eli tämä nauhoituskin tulee olemaan sillä tavalla 2 osassa sitten, että tulee osa 1 ja osa 2. Että tarkoituksena juuri tällä tavalla, että jos haluaa netistä katsoa myöhemmin, niin saa ladattua vähän pienemmissä osissa, että koko 3 tunnin setti kerralla sitten siellä. Niin se on vähän helpompaa myöskin jälkikäteen kuuntelijalle tuossa. Mitä me katsotaan tänään, niin lähdetään siitä liikkeelle, että mikä tuo arkkitehtuuri, miten se vaikuttaa tähän ihan toiminnanohjaukseen, ylipäätään miten sitä käytetään ja kokonaisarkkitehtuuria. Ja samalla tavalla katsotaan, onko tämän päivän tärkeintä, aamupäivän tärkein aihe nimenomaan se IO 179, se suoritus ja sen sisältö, koska se on nimenomaan se, joka kuvaa tätä menetelmää. Niin katsotaan vähän sitä aluksi, että mitä se ylipäätään pitää sisällään, ja samaten sitten, mikä se on taustalla, mihin se perustuu. Sitä ei ole vain keksitty tuossa noin vartio, kun vetänyt hatusta, että me tehdään tämmöistä asiaa. Ja puhutaan vähän noista kehyksen ja menetelmän lähtökohdista, eli mitä pitää olla niin kuin ikään kuin alussa olemassa, ennen kuin me lähdetään tekemään asioita. Ja sitten ihan se, että myöskin vähän tätä, että minkälaisia edellytyksiä oletetaan, että pitää niin ottaa huomioon, kun työstää näitä asioita. Mutta ehkä se isoin asia tälle päivälle on tuo suunnitteluprosessi. Se on se, mikä meidän pääaika menee tästä. Eli käydään ihan läpi sitä, että miten sitä tehdään ja missä vaiheessa. Ja meillä on myöskin käytännön esimerkkejä siellä joukossa nyt uutena asiana näissä. Ja samaten tuossa on pikkasen sellaista kuvauspohjista, niiden käyttöperiaatteista. Sitä me sivutaan aika kevyesti, koska varsinaisesti sitä käydään läpi sitten tuolla yhteydessä syventävässä jatkossa. Sillä mennään vähän syvemmällekin, niin katsotaan tarkemmin niitä kuvauksia. Mutta ennen kaikkea sitten se toiminnallisia ja teknisen mallintamisen kursseissa tai kuvaamisen kursseissa, niin siellä sitten käydään ihan konkreettisesti sitä asiaa läpi. Ja puhutaan vähän tuossa lopuksi myöskin tuosta uudelleen käytettävyydestä ja iteratiivisuudesta. Miten tämä on tarkoitus tehdä tätä koko hommaa näissä. Eli lähdetään sieltä ohjauksen välineenä sitä liikkeelle. Ja minulla on tässä nyt 2 kaunista kuvaa täällä. Ja huomaatte, että täällä on erilaisia ohjauksen asioita, välineitä. Siellä on samalla tavalla projektihallinnan menetelmiä, meillä on laadunhallinnan menetelmiä, yleensäkin toiminnan kehittämisen menetelmiä erilaisia. Eli ei tämä kokonaisarkkitehtuurin menetelmä ole suinkaan se ainut autuaksi tekevä. Se on tässä keskellä sen takia, että se itse asiassa liittyy kaikkiin näihin. Se oli helpointa piirtää tuohon keskelle, silloin saatiin saumapinnat siihen joka paikkaan näkyviin. Se on tosiaan näiden kaikkien yhteydessä. Tässä on aika monessa firmassa, tai siis ei firmassa, vaan organisaatiossa tullut se vastaan, että joissakin paikoissa tämä kokonaisarkkitehtuurityö onkin organisoitu laatujohtamisen alle. Koska niissä on itse asiassa aika paljon samantyyppisiä asioita, ja sitten kokonaisarkkitehtuurityö itse asiassa tuo lisää laatua. Eli siinä on tämmöinen toinenkin syy, miksi on usein organisoitu sinne alle. Saattaa, että laatupäällikkö toimiikin sitten heillä myöskin tämä kokonaisarkkitehtuurityö vastaavana näissä. Että tämä on useammassakin paikassa törmällä. Samaten tässä toisessa kuvassa näkyy vähän toisenlainen
Huomaatte, että siellä on ainakin kahteen suuntaan nuolia, on sekä alaspäin että ylöspäin. Ja tässä näkyy tämmöinen tietynlainen hierarkia näissä. Ja ylimmällä tasolla meillä on tämä koko julkisen hallinnon kaikille yhteisökassa. Eli siellä tulee näitä viitearkkitehtuureja, sieltä tulee tämmöisiä ylemmän tason ohjeita, arkkitehtuuriperiaatteita ja tämän tyyppistä asiaa. Sitten siellä on seuraavana, siellä on sitten kohdealueet, joka on isompi kokonaisuus näissä, ja sen menetelmät. Eli siellä tiedetään vähän tämmöiselle isommalle porukalle yhteisiä asioita. Jos nyt ajatellaan vaikka koulutuspuolta, niin ei ole kyse pelkästään yliopistoista tai OKM:stä, opetus- ja kulttuuriministeriöstä, vaan nimenomaan, että siihen kuuluu, me puhutaan tämmöistä opetuksen kokonaisuudesta, niin siihen kuuluu korkeakoulut, siihen kuuluu kaikkien kuntien, niin peruskoulut kuin lukiot, ammattikorkeat, kaikki muut. Eli siellä on siis koko tämä kirjo, ja koko alueessa mietitään näille yhteisiä asioita. Mikä ne on kaikille yhteistä? Ja luodaan semmoisia perusperiaatteita. Ja koska tämmöinen esimerkiksi tämä opetus- ja kulttuuripuoli, niin siellä on itse asiassa tämmöisiä osakohdealueita, tämä koulutus on yksi niistä. Siellä on myöskin se taidetta, se on liikuntaa, eli se on erityyppisiä osa-alueita. Eli meillä voi olla tämmöinen yksi kohdealue jaettu vähän pienempiin osiin, niin sen takia tulee myöskin osa-alueiden, mitä sieltä tulee. Ja nämä kaikki heijastuu sinne organisaation itsensä. On se sitten minkä tasoinen, on se sitten ministeriö tai on se sitten joku kunnan virasto tai joku muu vastaava. Niin meidän täytyy ottaa huomioon, mitä siellä ylemmällä tasolla on sanottu. Eli ei tarvitse enää tehdä yksin omassa nurkassamme, vaan meillä on aika paljon asioita, jotka vaikuttaa. Mutta ne ei ole sillä tavalla, että sanellaan, että teidän pitää tehdä just näin ja näin, vaan se on sellaisia asioita, jotka on mietitty, että tämä on järkevää tehdä tällä tavalla. Että mietitään, että mikä oikeasti on sellainen järkevä asia, että me säästäisiin rahaa. Koska loppujen lopuksi kokonaisarkkitehtuurin taustalla yksi syy, miksi sitä on lähdetty tekemään, on se, että kun raha ei kasva puissa. Meillä on yhä enemmän se tilanne, että mitä näitä uutisia kuulee tosi jatkuvasti, niin tarvetta säästää on enemmän ja vähemmän. Ja toinen asia, mikä on viime aikoina kovasti tapetilla, on tämä turha työ. Erilaisia turhaa työtä, ja ei suinkaan vähiten joudu niistä hölmöistä tietojärjestelmistä, mitä on rakennettu silloin, että ja hölmöjä juttuja sitten siellä, jotka aiheuttaa osittain sitä turhaa työtä. Mutta kyllä se menee monessa muussakin paikassa. Ja nyt tämä kokonaisarkkitehtuuri tuo siihen sellaista jämäkkyyttä, ja nähdään, että mitkä on oikeasti tarpeen, ja mikä on sitä turhaa työtä. Eli kun me karstaan sitä turhaa työtä pois, ruvetaan saamaan säästöjä. Kustannukset pienenevät. Eli tämä on sellainen ihan hyvä huomata, että se on siellä taustalla on olemassa niin säästö- ja kustannusten laskeminen kuitenkin. Ja se kun saadaan tämä toimimaan, niin se oikeasti tekee sitä. Mä oon sen paljon nähnyt tätä niin yrityspuolella, kun nyt rupeaa olemaan julkishallinnon puolella, että tämä on nyt päässyt jalkauttamaan, ettei vielä ihan käytäntöön. Ja se on näissä kaikissa, niin se on heti tuonut säästöjä. Et se on sellainen yksi tärkeä kokonaisuus tässä kaiken kaikkiaan. Toinen, mikä täällä on sitten se, että tämä näkyy näitä johtamisen kanssa näitä eri tasoja. Meillä on siellä kaikkein ylin taso. Siellä on se strateginen suunnittelu, tavoitetila ylipäätänsä. Sitten on se jokapäiväisen kehitysohjelmien suunnittelu. Ja sitten on se jokainen yksittäisen projektiin. Ja nyt täytyy muistaa, että siellä ei lue mitään ICT- tai tietojärjestelmäprojektia niin etuliitteenä. Vaan tämä on jotain toiminnan kehittämistä. Eli kun ruvetaan miettimään, että tulee joku uusi lupaprosessi tai jotain muuta vastaan, niin miten se tehdään? Eli kaikki tämä kuuluu myöskin tähän samaan asiaan. Ei pelkästään niin järjestelmä. Isoin osa itse asiassa kokonaisarkkitehtuurista onkin toiminnan kehittämistä. Ei sunkaan tietysti puolesta näistä. Ja sitten siellä on yhteys tänne kokonaisarkkitehtuurin suunnittelun puolelle. Täällä. Eli sitten sieltä tulee nämä kaksisuuntaiset yhteydet. Ja miksi tämä kokonaisarkkitehtuuri täällä on niin omana kokonaisuutenaan nyt tässä kohtaa, niin se on ehkä vähän helpompi havainnollistaan, että jokapäiväisen työn ja sitten kokonaisarkkitehtuurityön suhdetta. Nimittäin tässä alkuvaiheessa, nyt kun me tehdään näitä asioita, vähän jokainen rakentaa näitä alkuvaiheessa, niin meillä tulee vähän sellaiset, että meillä on tätä kokonaisarkkitehtuuriin liittyvää työskentelyä ja sitten jokapäiväistä työtä. Niin tämä vähän havainnollistaan sitä kahtia jakoa. Mutta sitten kun me saadaan oikeasti tämä kokonaisarkkitehtuuri osaksi sitä jokapäiväistä asiaa, jokapäiväistä työtä, niin sitten oikeastaan tässä häviää tämä
tämmöinen ylimääräinen jako. Vaan sitten meillä on vaan se meidän normaali johtaminen. Koska ideana on se, että kokonaisarkkitehtuuri on osa sitä tavallista työtä. Se ei ole mitään ylimääräistä. Mutta tässä alkuvaiheessa, kun me käynnistellään tätä työtä ja muuta, niin silloin meistä vähän tuntuu, että meillä on tätä ylimääräistä työtä tässä mukana. Ja hirveän tärkeää on se, että tuolla on näitä paluunuolia myöskin sitten tänne päin, näin päin. Niin kun me tehdään sitä käytännön työtä, niin täältä tulee niitä käytännön kokemuksia ja palautetta. Nimittäin se on ihan äärettömän tärkeää, jotta me saadaan se kokonaisarkkitehtuuri oikeasti sellaiseksi, että se palvelee. Että se ei ole vain paperia. Ja se on se, mitä mä itse eniten pelkään niin näissä, että me tehdään hienoja kuvauksia ja kauheasti täytetään Excelille tai jotain muuta vastaavaa, ja sitten ne jää siihen. Eli se ei tulekaan semmoisessa käytännön työksi. Ja nimenomaan se, että me saadaan siihen käytännön jokapäiväiseen työhön mukaan. Ja ihan sillä tavalla, että ideana on se, että tämä kokonaisarkkitehtuuri onkin ajattelutapa. Jokaisen, joka tekee omaa työtään, niin jos se saa sellaisen näkökulman siihen omaan työhönsä, että miten tämä liittyy tuohon kaverin työhön? Tai mitä mä teen? Tai mitä meidän organisaatiossa tehdään, ja miten se liittyy tuohon meidän sidosryhmän hommiin? Sitä on, totta kai, tällä hetkelläkin on enemmän ja vähemmän, mutta tämä niin nostaa sen merkitystä. Ja parhaimmillaan siis se on näin yksinkertainen asia. Me ruvetaan vaan miettimään tämmöisiä kokonaisuuksia. Ei mietitään vaan sitä omaa nurkkaa siellä, vaan katsotaan, miten tämä liittyy muihin. Ja sitä kautta me sitten saadaan sitä hyötyä, kun me ruvetaan näkemään niitä yhteisiä asioita sieltä ja löydetään myöskin sitä tilannetta, että voidaan uudelleen käyttää. Sitä me puhutaan sitten päivän lopuksi, tai aamupäivän lopuksi joskaan. No lähdetään katsomaan sitä suositusta varsinaisesti. Tämähän on aika paljon semmoinen, että arkielämässä me puhutaan vain 179 tai jotkut puhuu vain JHS. Koska tämä on se, mikä on tällä hetkellä niin paljon tapetilla, niin kukaan ei sano välttämättä tätä numeroa. Saatisi tätä pitkää nimiä, ICT-palvelujen kehittäminen, kokonaisarkkitehtuurin kehittäminen, osuus sieltä. Vaan puhutaan vaan 179. Se on sitä oman alan slangia tietyllä tavalla tuossa. Mutta suositussarja on tosiaan tämmöinen monipolvinen, tännestä tuorein. Se on laitettu tuonne ensimmäiseksi, koska tässä on vähän idea se, että nämä täydentää toinen toisiaan. Ja aika pitkälti tuolla kun on tehty noita 171 kehittämiskohteiden valitsemista tai esiselvitystä tai vaatimusmäärittelyä vasta 173, niin siinäkin on niin huomattu, että okei, ne liittyy toisiinsa. Peräkkäiset numerot huomatte, että niidenkin pohjalla on ollut vanhempi suositus alun perin. Ja kun on tehty tätä 179 tai kokonaisarkkitehtuuria, niin on todettu, että jos meillä löytyy jo joku kuvaustapa, niin ei keksitä pyörää uudestaan, vaan hyödynnetään. Eli siellä on viittauksia näihin muihin suosituksiin. Tullaan tuossa huomaamaan vähän myöhemmin, että mitä kaikkea siellä onkaan. Ja samaten sitten täällä on myöskin huomattu tuossa reunassa, että täällä puhutaan 152, joka on prosessien kuvaaminen. Ja toi numeron suuruus hän kertoo sitä, että missä järjestyksessä, että onko ne vähän vanhempaa tavaraa vai uudempaa tavaraa. Nykyään nämä kaikki suositukset on tuosta 100-sarjasta. Mä itse muistan sieltä 80-luvun lopusta ja 90-luvun alusta, kun meillä oli JHS 2, JHS 4, tämmöisiä yksinumeroisia. Niitä on näkynyt kyllä aikoisia, mutta ne on kaikki yli 100-numeroisia numeroita tuolla noin. Näissä. Eli nämäkin kehittyy koko ajan. Ei ne ole hävinneet sieltä tarpeettomia, vaan ne on sitten tullut uusia versioita ja ne on sitä vain numeroitu uudestaan tuossa kohtaa. Eli tässä tulee tämmöinen kokonaisuus. Ja miten tämä liittyy sitten tähän meidän johtamiseen ja toiminnan kehittämiseen, niin se kokonaisarkkitehtuuri onkin täällä sen varsinaisen strategiatyön ja toiminta- ja taloussuunnittelun välissä. Ja minkä takia se on laitettu sinne väliin? Johtuu siitä, että kun me tehdään strategiatyötä, mehän määritellään silloin siellä, että mihin asioihin me pitää kiinnittää huomiota, mitkä meillä on kehittämistavoitteita ja tämän tyyppisiä asioita. Ja nyt kokonaisarkkitehtuuri, kun me ollaan mietitty oikeastaan nykytilaa ja tavoitetilaa, no tavoitetilahan on just nimenomaan sitä asiaa, mitä tuossa strategiassa mietitään. Eli strategiassa me saadaan suoraan niitä asioita, mitkä liittyy sen tavoitetilan kehittämiseen. Ja kokonaisarkkitehtuurissa me nähdään, että miten ne liittyy toisiinsa. Tullaan näkemään tänään sitä, että miten sitä työtä tehdään. Ja sieltä saadaan itse asiassa joukko projektiehdokkaita, eli kehittämiskohteita. Ja mitä meidän toiminta- ja taloussuunnittelu tekee?
No sehän tekee nimenomaan niin tämä budjetointi. Sehän miettii, että mitkä hankkeet, mitkä projektit saa rahaa. Eli nyt meidän kokonaisarkkitehtuurityö antaakin meille priorisoidun listan niistä kehittämiskohteista. Sitä on ennenkin tehty. Mutta tässä on erona se, että nyt tämä on oikeastaan tämmöinen enemmän objektiivisesti priorisoitu lista, eikä sillä tavalla, että kuka huutaa liikaa. Monta kertaa on se tilanne, että näissä tulee tämän tyyppistä asiaa, että sitten siellä on voimakkaita vaikuttajia ja muita vastaavia, niin ne ajaa sitä omaa hankettaan tai omaa projektia, niin saattaa saada enemmänkin sitten siihen päätäntävaltaan. Mutta nyt meillä tuleekin tämmöinen meitäkin kokonaisuus. Ja sitä kautta sitten haetaan tätä yhteistä hyvää. Eli mihin meillä oikeasti on rahaa, koska se siellä on taustalla kuitenkin. Ja sitten siellä jatkuu tuossa, että tuon TTS-suunnittelun jälkeen sitten täällä tulee ne varsinaiset projektit. Eli mitä tämä itse asiassa on se, että meidän kokonaisarkkitehtuurityö on suunnittelua. Ja sitten me katsotaan, mistä me saadaan rahat, ja sitten lähdetään toteuttamaan. Eli nämä on sitä toteutusprojekteja täällä. Eli miten se toiminta muuttuu, mitä järjestelmähankkeita siellä tulee, miten meidän tietosisältöjä kehitetään ja niin edespäin. Tapahtuu täällä. Ja huomaat, että täällä on nuoli taaksepäin. Paitsi että me sanotaan, että on tärkeä se palaute, niin täältä tulee myöskin, kun me tehdään tätä toteutusprojektia, niin sieltä usein saattaa tulla kuvauksia, jotka me liitään tänne kokonaisarkkitehtuurikuvauksen joukkoon. Että ei se ihan sillä tavalla vaan tyhjästi synnytä kuvaukset myöskään. Jos en ihan väärin muista, niin ensinnäkin tässä on aina todettu sitä, että kokonaisarkkitehtuurihan on vähän paha sana, varsinkin toiminnan ihmisille, monille, ja vierastaessa arkkitehtuuritermeisiä. Mutta itse asiassa tämän tyyppistä asiaa on tehty aikaisemminkin. Nimittäin TTS-suunnittelua varten tehdään sellainen kuin toimintaympäristön kartoitus tai tarkastelu, jos en ihan väärin muista tätä termiä. Ja tämä on nyt just sitä. Eli kokonaisarkkitehtuurityö on itse asiassa just tätä. Mikä se toimintaympäristö on, ja sen kuvaamista, ja sen tavoitteiden miettimistä strategialaitosta. Eli se on se, että ikävä kyllä kokonaisarkkitehtuurissa on se oma sanastonsa, ja se ei aina välttämättä täsmää sen sanaston kanssa, mitä toiminnanjohtajat ja muut on tottunut käyttämään. Että ne voi olla tämmöinen synonyymisanasto tässä näin, että miten ne tarkoittaa sitten toisiaan siellä. Mutta mitkä ne meidän lähtökohdat, jotka täällä on lähdetty kehittämään? No tuossa näkyy heti vertailu TOGAFiin. Ja mä sanoin tuossa aluksi, että tämä ei ole suinkaan hatusta vedetty juttu, vaan IOSKA 79, siellä on taustalla ihan semmoista teoreettista tai sanotaan tutkittua asiaa. Ja tämmöinen kansainvälinen kokonaisarkkitehtuurin viitekehys kuin TOGAF, The Open Group Architecture Framework. Ja tämä on itse asiassa ollut jo tosi pitkään olemassa 1990-luvun loppupuolelta lähtien, ja tuo ysiversio tuli 2009. Mutta silloin kun tätä IHOsta 79 on tehty vuonna, kun se on julkaistu 2011, niin silloin vielä osittain oli 8-versiotakin TOGAFista käytettävissä, että silloin kun se työ on alkanut, niin siinä on ollut tämmöinen murrosvaihe juuri, että vaikka tämä on julkaistu 2009 tuo TOGAF, niin kyllä se jonkun verran näkyy sitten toisessa puolella. Ja ne, jotka tuntee tätä TOGAFia tai on opiskellut, niin itse asiassa huomaa, että IHOssa 79 on aika paljon sellaista, mikä on ihan suoraan otettu sieltä. Mutta siellä on myöskin kirjoitettu omaa. Et paitsi, että se on tämä kielityisasia. IHOssa 79 on suomenkielinen ja toinen englanninkielinen. Mutta se, mitä esimerkiksi tuolta ei löydy TOGAFista, niin siellä ei ole kuvauspohjaa. Siellä ei ole kerrottu, että minkälaisia kuvauksia pitää tuottaa, tai minkä näköisiä niitä pitäisi olla, tai miten niitä pitäisi pitää sisällään. Siellä on vaan kerrottu, että kuvaa prosessit, kuvaa sidosryhmät, mutta ei ole mitään sitä, että minkä näköinen se kuvaus on, tai mitä tietoja pitäisi kerätä. Ja nyt tämä on semmoista, mikä on ekstraa, lisäjuttua, IHOsta 79, jos vertaa näin. Ja nyt kummastakin on se idea, että aina se pitää sovittaa siihen meidän oikeaan tilanteeseen. Tätä käydään viitekehyksiä. TOGAFissa sanotaan ihan suoraan, että se pitää räätälöidä. Tuo IHOsta 79 ei niin suoraan sanota, mutta se näkyy sillä tavalla, että kun siellä puhutaan erilaisista kuvauksista, niin sanotaan sitten, että pitää miettiä, mitä kuvauksia oikeasti tarvitaan.
Niin tässä pitää katsoa sitä meidän oikeaa tilannetta ja miettiä, että mitä me lähdetään tekemään. Se on kyllä kerrottu se minimikuvaussetti, mitä me katsotaan vähän myöhemmin tuossa. Ja sitten toinen on sitten se, että onhan tässä tietysti aika paljon helpompaa lukea tätä 35 sivusta nippua, jos on joku liikkeellä, kuin sitä 700 sivusta. Eli se ei laajuudessa myöskin. Toisaalta täytyy sanoa se, että tuossa Niihoisessa 79, niin se on tiivistetty, se on varsin tiivistä tekstiä, mutta joskus jopa vähän liikaa. Eli ne ihmiset, jotka ovat kirjoittamassa sitä, ne on tiennyt liikaa asioista, ja sen takia sitten osakohdissa on sellaiset, jotka selitetty kauheasti, mitä tämä tarkoittaa. Se on vain joku lause, ja sitten pitäisi vain tietää, mitä se tarkoittaa, että se on tämmöinen laaja merkitys sitten siellä. Ja tietenkin ei välttämättä voi olla, että kaikki ihmiset tietävät sitä asiaa. Joten se on pikkasen liikaa tiivistetty tosittain. Mutta sen takia meillä nämä koulutukset nyt sitten täydentää sitä asiaa tässä kohtaa. Tuossa näkyy ensimmäistä kertaa, tuossa vasemmalla tuo suunnitteluprosessi. Ja me katsotaan, että tämä on se meidän pääasia tälle päivälle, mitä joudutaan katsomaan sitä tarkemminkin läpi. Mutta että täällä on nähtävissä tämmöistä asiaa, että se on valmisteluvaihe. Sitten siellä on se nykytilan analysointi, tavoitetilan kuvaaminen ja sitten on se toimeenpanon suunnittelu. Ja tässä voidaan verrata tämmöiseen TOCAFin kukkaseen. Tämä on virallisesti ADM, Architecture Development Method. Mä puhun TOCAFin kukkasesta. Niin täällä nähdään, että on osittain samoja asioita. Nimittäin täällä on se valmisteluvaihe. TOCAFissakin löytyy semmoisia, se on preliminaarivaihetta ja visiovaihetta ja niin edespäin. Niin se löytyy täältä. Mutta sitten onkin tehty niin päin. TOCAFissa mennään ikään kuin nämä arkkitehtuurin näkökulmat edellä. Että se on se business-arkkitehtuuri, sitten siellä on olemassa information systems, eli joka sisältää sekä tietojärjestelmät että tietoarkkitehtuuri. Se on molemmat tuoton sisällä. Ja sitten on se teknologia. Eli täällä on lähdetty niin kuin näin päin, otettu nämä näkökulmat ensiksi, mutta näiden sisällä itse asiassa on nykytilan analysointi, tavoitetilan suunnittelua, sijan toimeenpanon suunnittelua osittain, tulee tuossa kohtaa paremmin. Eli se löytyy kaikista näistä näkökulmista, löytyy tismalleen samat vaiheet. Eli nyt Niihoissa 79 on nostamassa prosessin päällimmäiseksi, kun TOCAF käyttää enemmän näitä näkökulmia siellä päällimmäisenä. Sama asia, vähän erilainen näkökulma. Ja sitten siellä on tuo toimeenpanon suunnittelu, se on paljon eri vaihetta tuossa TOCAFissa, mikä liittyy siihen. Ja aluksi näytti sillä tavalla, kun tietysti kun vetää 79, että hei, meillä on TOCAFin kukkasesta keltaisia palloja, joita ei ole kuvattu missään. 79 ei olekaan. Nimittäin se, mitä 79 puuttuu, on se kokonaisarkkitehtuurityön hallinta. Eli miten sitä hallintaa tehdään, miten sitä käytännössä ohjataan, miten muutosten hallintaa hoidetaan, miten sitä hommaa organisoidaan ja niin edespäin. Johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että piti saada suositus esille, näkyville, jotta ihmiset pääsee tekemään asioita, ja siinä ei ehditty niin miettiä ihan kaikkia loppuun asti. Ja nyt tämä kova hallintamalli, se on julkaistu suurin piirtein vuosi sen jälkeen, kun tämä Niihoissa 79. Eli siinä mielessä niin nämä kaksi täydentää toisiaan. Ja tuo kova hallintamalli, niin sen löytää sieltä yhteentoimivuus Speak-portaalista. Jos lähtee hallintamallia hakemaan sieltä vaan, niin sieltä tulee se mukaan. Ja huomaatte, että tuosta mä oon tuosta valmista tai tuolta preliminaarivaiheesta tuolla TOCAFissakin niin jättänyt pienen osan, joka ei ole laittanutkaan tuohon valmisteluvaiheeseen, niin täällä on sellaisia tiettyjä asioita, jotka liittyy organisaation arkkitehtuurikyvykkyyteen ja sen huomiseen, jotka itse asiassa on sitten paremminkin kuvattu tuossa hallintamallin puolella. Täällä K-hallintamallin puolella sitten meillä. Mutta muuten siellä on niin noin samoja asioita niin paljon tuosta. No sitten toinen, mitä aika paljon viitataan välillä, niin näkyy tämmöisiä sanaa kuin kartturi. Tämä on itse asiassa korkeakoulumaailmaa varten kehitetty, eli yliopistoja varten kehitetty, kokonaisarkkitehtuuripuoli. Ja tätä rakennettiin rinnakkain, eli nämä lähti 179 ja kartturin kehittäminen lähti yhtä aikaa liikkeelle, ja se oli jopa osittain samat ihmiset tekemässä. Eli aluksi lähtiin yhtä asiaa tekemään, mutta sitten huomattiin, että okei, korkeakoulumaailma halusi tehdä vähän eri tavalla juttuja ja viedä vähän nopeammin asioita eteenpäin. Silloin nimittäin tuo JHS-sykli oli suhteen raskas prosessi, että miten saa julkaistua ja niin edespäin. Niin ne meni sitten vähän omaa tietään, niin sitten erosi
nämä kaksi toisistaan. Ja tuossa kartturissa itsessään on mukana myöskin tuo hallintamalli. Että kun ihossa keskeyksissä ei ole itsessään mukana, vaan se on erillisenä. Ja tilanne onkin nyt sitten sellainen, että tämä ulkoasukin on erilainen, että ihossa 79 on tiivis ydinosa plus joukko liitteitä. Ja tämä on yksi kirja. Tämä on tehty vähän enemmän oppikirjamaiseen muotoon tämä kartturikirja. Ja se on myöskin sähköisenä kirjana. Ja nyt on itse asiassa tehty jo päätös. Että ensinnäkin ihossa 79 lähdetään kehittämään. Siinä on havaittu puutteita ja bugeja ja on myöskin sellaisia kehittämistarvetta. Ja se kehittämistä tullaan tekemään kahdessa vaiheessa. Se tehdään ensin tämmöinen hotfix, pikakorjaus, jossa korjataan ne pahat bugit sieltä ja tiettyjä semmoisia kiireellisiä asioita. Ja se olisi tarkoitus tehdä tämän syksyn aikana. Se, että ehtiikö se jouluksi valmiiksi, mutta että toivon mukaan alkuvuodesta viimeistään, että saataisiin sitten tämmöinen seuraava versio, 1.2 versio, tuonne suosituksiin mukaan. Mutta sitten toinen vaihe, se on tämmöinen laajempi vaihe. Ja siinä lähdetään oikeasti kehittämään näitä. Ja siinä on esitetty sitä, että lähdetään kehittämään sitä pohjalta, että kartturi ja ihossa keskeysi yhdistetään. Meillä on sitten vain yksi tapa tehdä. Ja nyt siitä on tehty periaatepäätös tuolla Juudan kokonaisarkkitehtuuri jaostossa, että näin lähdetään tekemään. Ja kartturipuoleltakin siellä on jo mukana, jotka on tätä tekemässä, niin on jo mukana sitten tahoja, jotka lähtee mukaan siihen tekokehittämiseen. Ja toki sitten säilyyhän ne kartturin vanhemmat versiot olemassa ja mitä voi käyttää ja muuta, mutta että se uusi tulevaisuuden versio on se, että yhdistää yksi malli, mitä me tehdään Suomessa näin juttuja. Mutta täällä on se tulevaisuuden tieto tässä jo vähän etukäteen näistä. Mutta mitä tämä edellyttää, tämä menetelmän käyttö siellä? Ensinnäkin se, että aika vaikea on tehdä asioita, jos meillä ei ole sitä organisaatiota olemassa. Eli ei ole mietitty, että ketkä tätä tekee. Ja tässä kohtaa taas sivutaan, tämä on sellaista asiaa, mikä enemmän käsitellään siellä hallintamallin puolella, mutta se, että tarvitaan meitä työrukkasia, ja meitä kutakuisia mukaan. Eli me tarvitaan yleensä joku ohjausryhmä, joka sitten katsoo, mutta nyt kannattaa sitä miettiä, että jos me tehdään omalle organisaatiolle, eli ei olla kohdealuetasolla, niin me ei kannata perustaa erillistä ohjausryhmää. Vaan ylipäänsä, kun meillä on organisaatiossa olemassa joku ohjausryhmä tai johtoryhmä, niin se rupeaa toimimaan myös kokonaisarkkitehtuurin ohjausryhmänä. Se saattaa tarkoittaa sitä, että ne ihmiset tarvitsevat ehkä vähän lisäkoulutusta, ja sinne ehkä tarvitaan joku, ainakin se kokonaisarkkitehtuurin vastaava lisähenkilöksi siihen ryhmään. Mutta ei kannata perustaa ylimääräisiä kuppikuntia, koska meillä koko ajan kommunikointi menee aina hankalammaksi noissa. Ja sitten on oikeastaan se asiantuntijaryhmä. Tätä ei tarvitse olla iso. Mä tiedän paljon esimerkiksi kuntia, jossa ei ole olemassa edes päätoimista kokonaisarkkitehtuurin vastaavaa, vaan tekee oman työnsä ohella puolipäivässä. Ja sitten ei välttämättä muita olekaan. Hän on yksin siinä. Mutta ei tämä tarkoita sitä, että nyt meidän täytyisi olla kaikkien arkkitehtiä ammattinimikkeeltään, vaan ne voi olla eri puolilta organisaatioita, ihmisiä, jotka on kiinnostuneita tästä. Ja jotka auttaa, tehdään yhdessä. Eikä sillä tavalla, että vain tämä ryhmä yksin tekee sitä työtä. Vaan tämä on oikeastaan koordinoiva ryhmä. Ja sitten se työ tehdään siellä organisaatiossa itsessään, ihan siellä ruohonjuuritasolla. Ja tavalliset ihmiset tekee näitä asioita. Mutta tämä ryhmä on se, joka sitten kertoo, että voisitteko te tehdä tämmöisen pienen asian? Voisitteko te kertoa, mitkä teidän sidosryhmiä on? Ja kirjoita ylös niitä. Eli jaetaan sitä työtä pitkin organisaatiota. Silloin se ei raketa ketään liikaa. Ja näin on onnistuttu tekemään itse asiassa aika monessa paikassa, missä ei ole päätoimisia arkkitehtejä, niin saatu tuloksia aikaiseksi. Aivan loistavia tuloksia. Esimerkiksi Vantaan kaupungilla ei ole olemassa iso arkkitehtuuriryhmä, vaikka on sitä aika isosta kaupungista kysymys. Se on yksi ihminen. Ne on saanut kauheasti aikaiseksi just tällä periaatteella. Että niillä on tavallaan satelliitteja eri puolilta Vantaan kaupunkia siellä, ihmisiä, jotka on kiinnostuneita näistä asioista, ja sitten pyytää pieniä asioita niille. Että nyt tämä yksi ihminen, joka on sitä ikään kuin vastuussa, niin hän toimii siinä koordinoijana. Se toimii aivan loistavasti. Kyllä kaikki pääsee osallistumaan.
ja kokee, että antaa panoksensa. Ja, eli se on tämä yleensä. Siellä on myöskin puhutaan sitä vastaavasta omistajasta. Eli usein sitten määritellään sillä se, että kuka on sitten se, joka on viime kädessä omistajana sillä asialla. Ja esimerkiksi, no nyt sitten kun me puhutaan tässä äskeisistä kohdealueista, tämä opetus ja kulttuuri ja joka se nyt taide, se kolmas, mä ikinä muista näiden nimiä, kun on pitkiä nämä kohdealueiden nimet, niin sen kohdealueen vastaavaksi on määritelty opetus- ja kulttuuriministeri. Eli ei ne tee yksin sitä hommaa, vaan ne kutsuu sitten yli organisaation rajojen, yli ministeriön rajojen ihmisiä tekemään sen alan työtä. Ja sitten taas kunnissa. No kuntapuolelta tätä ihan kohdealuetasoa vastaa kunnanliitto ja ylimmän tasolla. Mutta sitten kunnissa itsessään niin mietitään, että kuka se on. Nyt sattumalta tiedän, että esimerkiksi Varkauden kunnassa, niin se on kaupungin hallitus, joka vastaa kokonaisarkkitehtuurista. Se on itse asiassa semmoinen paikka, jossa oikeasti kokonaisarkkitehtuuri on jo käytössä. Ne rakensi sen viime vuoden aikana. Ja nyt on jo vuoden verran tehnyt tätä oikeasti ihan käytettyä jokapäiväiseen työhön. Ja se on semmoinen tilanne, että jotta joku kehityshanke, on se sitten toiminnan kehittämistä tai tietojärjestelmän kehittämistä tai muuta, niin jotta se otettaisiin kaupunginhallituksen esityslistalle, sitä pitää antaa kokonaisarkkitehtuurin lausunto. Eli muuten sitä ei oteta edes käsittelyyn. Eli on lähdetty oikeasti siihen, että tätä viedään ihan jokapäiväiseen työhön käytäntöön. Ja kuka sen lausunnon siellä? No se tulee tietohallinnosta. Se riippuu hankkeesta. Nyt ei sano näin. Ei voi sanoa, että antaa tietohallinto. Koska se riippuu siitä, että jos on tietojärjestelmiin liittyvää, niin sieltä pitää miettiä. Eli se on nimenomaan siellä kokonaisarkkitehtuuriryhmä, joka siinä on valittu tähän tekijäksi näissä. Ja sitten tietysti näistä isommista hankkeista, tai merkittäviä hankkeita, missä mennään tähän tietojärjestelmähankkeen puolelle, niin sitten meillä tulee tämä valtiovarainministeriön ohjeistukset ja muut vastaavat tässä. Tämä riippuu tietysti hankkeen koosta, mitä tehdään. Mutta siellä on oikeasti lähdetty tekemään. Mistä mä tiedän on se, että sieltä kaupungista, Varkaudesta oli itse asiassa edustajat puhumassa tuossa elokuussa, oli kansainvälinen kokonaisarkkitehtuuriseminaari tuolla Otaniemessä. Enterprise Architecture Summer School, EASS. Ja siellä heillä oli puheenvuoroja ja kertovat tästä. Miten he tekivät sitä hommaa ja sitten tosiaan, mikä heillä on nykyään se nykyinen tilanne. Täytyy myöntää, että sitten siellä oli muun muassa tietohallintopäällikkö oli puhumassa, hän sanoi, että ensimmäistä kertaa, kun häneltä kaupunginhallitus tuli kysymään tämmöistä, että onko tästä annettu se lausunto, niin hän oli niin kuin, kato, tämä toimii oikeasti. Hän oli vähän hämmästynyt siitä, että tämä ei oikeasti pyöriä. Ja mä tiedän muutamia paikkoja myöskin, jossa on tehty sillä tavalla, että esimerkiksi jotta jotkut hankkeet tai osa-alueet saa rahoitusta seuraavassa budjetoinnissa, niiltä edellytetään kokonaisarkkitehtuurikuvausten toimittamista. Oli kuulemma herättänyt aika paljon keskustelua, kauniisti sanottuna. Mutta sillä tavalla saadaan, sitten se on tietty, on keppi ja porkkana tässä kohtaa. Että et saa rahaa, jos et ole kuvauksia. Niin saadaan se homma alkuun. Me Suomessa ollaan pikkasen hitaita aina näissä paikotellen näissä liikennelähdöissä. Niin pitää olla vähän tämmöistä kannustinta. Tästä organisoinnista kysymys. Mun ajattelu aina menee siinä kohtaa, että se kasvu tulee, jos nämä mitä sanotaan, nämä kokonaisarkkitehtialueet. Eli jos me ajattelen, kun itse on ministeriöstä, niin jos me nyt tehdään vaikka pelastustoimen osalta, he tekevät siellä sen pelastustoimeen liittyvän kokonaisarkkitehtuurin. Ja samaan aikaan kuntapuolella on tehty niin kuin pelastusarkkitehtuuria. Jos me on tehty, niin siis me tehdään niin kuin, tavallaan, että mikä se järjestys, että koittaako me niin lennosta niin säätää sitä, että ne molemmat tekee omiansa yhtä aikaa vai tekeekö niin toinen ensin ja sitten korjataan vai mikä siinä olisi viisaita? Tuo on ihan hyvä pointti. Siis sanotaan, että jos meillä olisi sellainen tilanne, että sellaisessa ministeriötasolla tehtyä nopeasti näitä asioita, niin silloin se olisi kaikkein järkeintä olisi se, että siellä kentällä odotetaan vähän aikaa. Että saadaan niitä yhteisiä periaatteita selville. Mutta oikeassa elämässä on se tilanne, että kyllä siellä kentällä halutaan tehdä kokonaisarkkitehtuuria, eli lähdetään sitä tekemään. Ja sitten sieltä tulee se eka versio. Se on raakile, se on edelläkin raakile, sitten sovittaa yhteen. Eli sitten sieltä tulee toinen versio, sitten korjataan. Mutta sitä tämä on koko ajan, koska tämähän ei tule kerralla valmiiksi.
Et ehkä sieltä täytyy niin se, mitä kannattaa tehdä, on, että miettiä niistä osa-alueista, mitä siellä käsitellään, että mitkä on sellaisia, joissa oikeasti teilläkin sitten olisi sinne kuntapuolelle niin se tärkein asia viestiä, että mitä pitäisi tehdä, ja lähtee niistä liikkeelle, että saadaan se viesti sinne kentälle niin nopeammin aikaiseksi. Eli joutuu vähän niin punnitsemaan, että mitkä näistä on oikeasti tärkeitä. Ja tässä kohtaa tuleekin, jos meidän menetelmässä, mitä voidaan kohta katsomaan, niin sisältöä, niin siellä on siellä aloitusvaiheessa, niin siellä on ihan tämmöinen kohta kuin kehittämiskohteiden valinta. Eli pitää valita vähän, että mistä me lähdetään liikkeelle. Just tämän takia, että me saadaan tehtyä järkevässä järjestyksessä. Mutta oikeassa elämässä kyllä on se tilanne, että kyllä me tehdään tätä silleen iteroiden, että ruvetaan palaamaan, korjaamaan. Eli kun on hyväksy se tietyllä tavalla, tehdään päällekkäin, se tehdään sellaista, joka tulee korjatuksi, ja sitten sitä kolmannet vielä, että me joudutaan niin sanotusti keskusteluun, ja Suomessa on vänkkäimään. Joo. Ja tässä on se hyvä puoli, että tämä homma kuitenkin alkaa nykytilan analysoinnista. Niin sehän on joka kentällä, niin sitä täytyy kuitenkin tehdä. Siihen ei vaikuta se esimerkiksi teidän työ millään tavalla. Että se, mikä se vaikuttaa sitten enemmän tämä, mitä ministeriötasolla tehdään tai pohja-aluetasolla tehdään, niin on se tavoitetilan katsominen. Eli siinä mielessä, vaikka sitä työtä aloittaa, nyt joudutaan organisoitumaan ja muuta, niin me päästään alkuun sinne hommassa koko ajan. Mutta sitten se, että kannattaako mennä kauhean syvälle tekeviä päätöksiä tekemään, jos meillä on jo hajua, että jotakin on tulossa. Ja tässä kohtaa tulee hirveän tärkeäksi yhteydenpito. Että me niin viestitään puolin ja toisiin. Sitten näin eri tasojen kannalta. Sen takia mä sanoin tuossa aikaisemmin, että ei voida käydä se omassa nurkassa enää sitä hommaa, vaan pitää ruveta verkostoitumaan tässä oikeasti. Ja sen takia näissä koulutuksissakin on hirveän tärkeää aina, että pyritään katsomaan sitä, että kun löytyy sama, jos sattuu olemaan samalla ihmisiä, niin pyritään verkostoitumaan sitten siellä. Ja tässä oikeastaan tässä kuvassa näkyykin tätä eri tasoja näissä. Eli kun mä puhun tästä verkostoitumista, niin meillä tulee just tämä nimenomaan nämä pystysuora linja tässä näin. Et paitsi, että me verkostoitutaan meidän omien sidosryhmien kanssa, ikään kuin samalla tasolla, niin meillä tulee myöskin tämä ylöspäin. Jos puhuttiin sitä ministeriötasosta ja sitten näissä kuntatasolla esimerkiksi, jos mä niin silloin rinnastan näitä tässä. Niin se tulee kumpaankin suuntaan tätä vaikutusta. Voin se, että tulee kentältä, sitten tulee sellaisia asioita, että ahaa, että tietysti ministeriössä on miettiä, että miten sitä tehdään. Ja tämä olisi vielä helppoa, kun tämä olisi tälleen ikään kuin yksisuuntainen. Tai siis jotain, että olisi tämmöinen nätti linjasta tässä, niin kuin tämä kuva näyttää. Mutta kun tämä monta kertaa sillä tavalla, että tämä on verkko. Että jotain ympäristöasioita, niitä käsitellään hirvittävän monessa eri paikassa. Tai joku muu vastaava tämän tyyppinen asia, niin se ei olekaan vain sillä, että se on niin tälleen yksi pystysuunnassa oleva, vaan se tuleekin sitten, että täältä voi olla, että joutuukin ottamaan yhteyttä sitten tonne ja tonne ja tonne ja tonne ja sitten samalla tavalla tältä puoltakin löytyy niitä tasoja vaikka kuinka paljon. Eli kenen kaikkien pitää ottaa yhteyttä. Ainoa mikä se on, kaikilla on se yhteinen, on tämä ihan ylitaso täällä, on tämä kaikille yhteiset. Näissä. Mutta tässä tosiaankin on tämä haaste. Saati sitten, että kun kaikista kunnissa on pelastustoimet, niin jutteleeko ne keskenään? Eli tulee just tämä samalla tasolla oleva. Ja idea olisi, että ne juttelisivat. Että myöskin tällainen samalla tasolla mentäisiin. Ja tästä me saadaan just sitä synergiaa, jolloin me päästään niihin säästöön. Eli nyt mä en missään tapauksessa ota kantaa kuntaliitoksiin eikä minkään tämmöiseen poliittiseen juttuun, vaan ihan se, että mikä on just järkevää. Miten meidän kannattaako jokaisen keksiä pyörä itse? Me ei oltaisi tässä tilanteessa tällä hetkellä, jos me oltaisiin miettinyt sitä vähän aikaisemmin. Meillä on pitkältä linjalta ollut tämä ihan sieltä hamasta muinaisuudesta asti, kun jokea pitkin tuli se lasku alas, ja sitten katsoi, että kuka on tullut mun reviiriin ja mennään kirveen kanssa, vaikka se on tullut 20 kilometrin päähän. Tässä on vähän tämä sama idea meillä suomalaisilla ollut koko ajan, että minä itse. Mä haluan itse hankkia omat välineeni ja mä haluan itse perustaa just sellaisen järjestelmän, kun haluan ja tehdä prosessit just niin kuin ne halutaan, paitsi jos joku laki sanoo, että pitää tehdä jollain muulla tavalla. Niin sen takia me ollaan tässä tilanteessa nyt. On paljon sellaisia päällekkäisiä asioita, jotka maksaa ihan älyttömästi. Mutta mä oon tähän kaupalle kerännyt vähän näitä, että mitä nämä eri, minkälaisia tehtäviä täällä on. Tuossa äsken mainitsin, että tuli mainittua jo mitä nämä arkkitehtuuriryhmät ja muuta on siellä. Ja tosiaan tämä arkkitehtuurista vastaava, mikä näkyy tässä oikealla puolella, niin se on todellakin yksi osa tätä arkkitehtuuriryhmää. Eli sitä ryhmässä sitten valitaan, että kuka tavallaan toimii siinä, en sano pomona, vaan ehkä semmoisena kontaktihenkilönä. Koska yksi mikä on hirveän tärkeä on se, että se sanotaan, että johtaa arkkitehtuuriryhmän toimintaa. Se on ehkä tämä julkishallinnossa tietyllä tavalla on tätä hierarkisuutta. Mutta ennen kaikkea yksi tärkeä tehtävä on
on se, että se kommunikoi näiden muiden sidosryhmien kanssa, muiden tasojen kanssa. Eli osa sen työajasta menee tähän verkostoitumiseen, vaikka se ei ihan suoraan tuossa näe. Mutta kun hän kerran vastaa sitä arkkitehtuurihallintaprosessista ja vastaa sen menetelmän soveltamisesta, jotta hän pystyy sitä soveltamaan, niin hän täytyy tietää, mitä muutkin tekee. Eli siihen tulee tavallaan sitten noin molemmat sisältää sitä, että se on tätä verkostoitumista mukana. Noissa. Mutta toinen, mitä täällä edellytyksenä on se, että nykytilanne voidaan kyllä lähteä kartoittamaan ihan sitä tilanteesta, mikä meillä on. Ennen kuin lähdetään tekemään tavoitetilaa, niin meillä pitäisi olla luotuna arkkitehtuuriperiaatteet. Eli nämä on sellaisia ohjaavia asioita. Ja näitä on itse asiassa tehty jo sinne kaikille yhteiselle tasolle. Ne itse asiassa löytyy myöskin sieltä yhteenkantamuskista, mitkä on tehty täällä ylimmällä tasolla. Ja toki meidän kannattaa ottaa ne pohjaksi, kun lähdetään kehittämään omaa. Eli ideana on se, että jokainen kehittää ne omat, mutta sillä tavalla ottaa noin pohjaksi ja katsoo, että mitkä sieltä on sellaisia, jotka pätee meillekin. Ja sitten jos on semmoista, että hei, me tarvitaan näiden lisäksi jotakin tai tämä ei koske meitä, niin voidaan huomata. Eli katsotaan nimenomaan, että mikä istuu meille, meidän organisaatioon, meidän ministeriöön, meidän kuntaan parhaiten. Ja siellä on myöskin mainintoja sidosarkkitehtuureista. Onko meillä jotain reunaehtoja tai rajauksia, miten on pakko noudattaa. Se on myöskin tietoturvatarpeista, periaatteista, integraatioperiaatteista, ja ne on tämän tyyppisiä asioita. Ja näitä on ryhmitelty sillä tavalla tuolla, että siellä on olemassa kaikille yhteisiä asioita tai yleisiä periaatteita. Ja sitten on semmoisia, että ne on aika paljon ryhmitelty, mitä tulee näitä valmiita, mikä on olemassa, niin on ryhmitelty toiminta-arkkitehtuuriin liittyviä periaatteita, tietoarkkitehtuuriin liittyviä periaatteita, tietojärjestelmä, teknologia. Ja sitten siellä on useimmiten vielä erikseen on nämä tietoturva- ja integraatiolut niin kuin erikseen otettu. Eli on vähän niin kuin ryhmitelty tällä tavalla, että helpompi miettiä. Ja jokaisella tämmöisellä periaatteella määritellään nimi ja kuvaus. Mä sanon oikeasti, että helpompaa tehdä yleensä niin, että ensin tekee sen kuvauksen. Sitten miettii sen, että miten se tulikaan sanottua, että mikä se nimi on. Koska jos tuollaisen nimen keksiminen voi olla aika vaikeaa, semmoiset se olisi hyvin kuvaava. Niin mä oon monta kertaa monessa muussakin, mitä tuolla vaatimusmäärittelypuolella ja muulla, niin on paljon helpompi kirjoittaa sitä kuvausta ja sitten katsoa, että mistä sitä oikein kertoo tai ottaa siitä sen nimi. Sitten on perustelut. Miksi, mitä takia kannattaa tehdä. Ja sitten myöskin se, että mitä vaikutuksia tällä periaatteella on. Ja mulla on tuossa yksi esimerkki. Tämä on nimenomaan sieltä toiminta-arkkitehtuurin puolelta otettu tämmöinen kehitettoimintamalli ja asiakaslähtöisesti. Eli nyt asiakas on kunkku, tarkoittaa käytännössä kansalaisia ja kuntalaisia. Sitten siellä. Julkisen hallinnon tulee palvella asiakkaiden tarpeita. Kaikilla on oltava mahdollisuudet saada julkista palvelua. Ja nyt tässä onkin tämä jälkimmäinen lause tuossa tuleekin sellaisia asioita vastaan, että miten jos olet vammainen tai vanhus tai asut haja-asutusalueella. Heillä yhtä hyvin pitää olla mahdollisuus saada julkista palvelua ilman kohtuuttomia vaikeuksia. Eli tässä tulee tämmöisiä tasa-arvoisuuden, tasavertaisuuden käsittelyasioita, jotka rupeaa näkymään. Ja siellä on sitten näkyy perustelussa se, että asiakkaille tulee palvella yhdenvertaisesti. Eli riippumatta siitä, että missä sä asut. Ja minusta tässä on yksi hyvä esimerkki. Nyt ihan tästä tältä kesältä tai syksyltä. Oli se, että kun pääkaupunkiseudulla on ollut sellainen periaate, että passeja ei ole saanut hakea muuta kuin nettiajanvarauksen perusteella. Eli on pitänyt varata nimenomaan netissä aina, niin ei ole puhelinajanvarausta, vaan nettiajanvarausta. Ilman ajanvarausta ei saa passia. Niin, tähänhän nyt oikeusasiamies puuttuu. Tämä ei ole yhdenvertaisessa kohtelua. Ei kaikilla ole nettiä käytettävissä. Ja siksi toiseksi kyllä pitää päästä jonottamaan. Ja nyt tuli tämä, että nyt pitää päästä passia hakemaan myöskin jonottamaan. Eli tämä passihakemukset siellä jonottamaan. Eli se ei saa olla pelkästään nettiajanvarauksen varassa. Eli että saatiin se yhdenvertainen vertainen kohtelu. Minusta oli erittäin hyvä asia, koska se on kohtuullinen vaatia.
Että jossain kaupunkialueella vielä voi ajatella, että no on sulla joku yhteispalvelupisteellä tai kirjasto lähellä, suhteellisen lähellä. Mutta oikeasti, jos olet vammainen, niin se ei ole välttämättä ollenkaan lähellä tai vanhus. Saatko sitten osaksi käyttää? Pystytkö se käyttämään sitä? Pitää olla muukin tapa hoitaa. Tämä on yksi sellainen asia, mistä mä aina välillä saarnaan, koska mä ottaa aika paljon aivoonseitteitä, jotka niille välillä unohtaa. Ajatellaan, että kaikki on nuoria, vähän päälle 20-vuotiaita ja kaikilla on koko ajan netin mukana ja niin edespäin. Ja se on ollut näkymään tietyissä kohdissa ja julkisessa hallinnossa. Toki ajetaan koko sähköistä asiointia ja se helpottaa monia tilanteita, mutta sitten joitakin tilanteita se hankaloittaa. Ja nyt on tahtonut unohtaa koko ajan tämä hankaloittava puoli. Ja toi oli myös hyvä esimerkki sitten, kun usein ollaan aika kärpää niin vertaamaan se, että miksi julkisella puolella maksaa niin paljon, miksi siellä on näin jähmeet ja miksi ei tehdä, katsotaan mallia yrityspuolella. Otetaan sitten pankista mallia, ja kun se tulee jonoon, niin pyydetään 6 € laskuun, ja sitten soittaa, niin alkaa maksumaan puhelinlasku. Puhelinlasku koko ajan, joo, niin, kyllä. Mutta ei onnistu, mutta se on ihan sama hintainen, että se jonottaa niin. Passi. Kyllä. Sitten sen jälkeen huoletaan, että niitä voi maksaa niin paljon, miksi tämä ärkioskille. Joo. Tämä on niin ihan hyvä jono. Ja miten se muuta tällä hetkellä, kun valitetaan tämä yrityspuoltakin. Yrität johonkin operaattorille soittaa tai muuta vastaan, ei ole pitkään jonoja kanssa sisään ollenkaan, kun on pelkästään sähköinen. Tai niin kuin nämä klassiset esimerkiksi sillä tavalla, että onko netin käytössä häiriöitä, ota yhteyttä nettilomakkeella. Nämä on näitä klassisia oikein, niin kuin, että kun ei ole yhtään ajateltu, niin nämä pidemmälle näissä. Sen takia niin nämä on ihan oikeasti sellaiset, että ne kannattaa miettiä. Ja nämä on aika hyviä, mitä siellä kaikille yhteisössä on tehty. Mutta totta kai, että pitää, niin kuin sanottuna, niin jokaisen organisaatio on pikkasen erilainen tapa lähestyä asiaa ja muuta. On tietoja, jotka on tärkeämpää kuin toiset, niin kannattaa sitten katsoa, mikä se meillä on. Ja ihan samalla tavalla kuin siellä, kun äsken mainitsin tai muutenkin menetelmää, niin yhtä niitä on kaikista katsottu, että miten siellä on sellaisia periaatteita, jotka voisi sopia. Mutta siellä on aika paljon sitten todettu, että okei, julkisia hallintoja niin ei välttämättä sellaisenaan sovi. Sitten on katsottu, että mitkä ne meillä on. Samalla tavalla nuo vaikutukset on mainittuna tuossa noin, että mitä siellä on olemassa. Tähän mä oon koonnut, tai itse asiassa en minä, vaan nämä on itse ihan tuolla 1979 liitteessä 5. Tuo liite 5 on semmoinen, että siellä on nimenomaan, kun lähdetään tekemään tätä työtä, niin siellä on tavallaan sitä niin käynnistämiseen liittyviä asioita. Ja sinne on koottu esimerkiksi tämmöisiä hyviä kysymyksiä. Niitä ei ole mitenkään erityisesti ryhmitelty tai jaoteltu. Osa on ihan selkeästi, joka liittyy toimintaan, osa liittyy ihan selkeästi teknologiaan, osa liittyy tietoturvaan ja niin edespäin. Ne on vain listattu. Ja tämä lista on ihan suoraan tuolta suosituksesta peräisin näistä. Mutta nämä on sellaisia hyviä kysymyksiä, että kun lähdetään tekemään tätä työtä, niin kannattaa johdon kanssa käydä läpi, että mikä meidän kannanotto on. Tiedetäänkö me nämä asiat? Onko meillä nämä kunnossa? Ja tässä monella on ihan sen tyyppisiä. Jos mietitään sitä, että okei, miten tietoon niin sen saatavuuteen liittyviä haasteita pitäisi sitten ottaa huomioon sähköisyyssuunnittelussa. Niin kuin yksi ja toinen tietää, että hitsiläinen, kun sitä tietoa tuoda metsästämään ja kaivamaan, ja sitten se, miten sieltä saatiin, niin ei se olekaan ajan tasalla. Tai se ei palvelekaan mua. Jos tarkoittaa, että meillä on jotain vikaa. Ei peritä tässä kohtaa, jos pitää huomioida. Ja nämä on sen tyyppisiä kysymyksiä, että täällä on otettu huomioon, että mikä on hyvä saada vastaus. Jos me pystytään vastaamaan näin kaikki, joo, löytyy kaikki, niin ne on aika hyviä asioita. Mennään katsomaan sitä prosessia. Ja otetaan tuossa pari vaihetta ennen kahvitaukoa ja sitten mennään sitä eteenpäin. Tuossa aikaisemmin näytin tämän kuvan jo, kun verrattiin siihen Tokakin ADM. Ja tässä on tosiaankin, voisi sanoa, että huomatkaa, se lukee tällainen suunnitteluprosessin vaiheet. Eli tässä ei toteuteta yhtään mitään. Se toteuttaminen tapahtuu sen TTS-suunnittelun jälkeen, ja sitten kun on saatu rahaa niille projekteille, niin sitten ruvetaan panemaan käytäntöön. Eli siinä mielessä nyt kannattaa miettiä sitä, että mä sanon heti tässä, että ruvetaan katsomaan tätä tarkemmin läpi. Että jos me tehdään semmoinen moka, että me ensin tehdään kaikki mahdollinen valmistelu, kaikki mahdollinen nykytila tarvitaan, analysoidaan, niin sitten lähdetään tekemään koko organisaatiolle kaikkia mahdollista tavoitetilaa. Kuulkaa, jos ei ikinä mitään valmiiksi. Tämä on semmoinen mammuttiprojekti silloin, ja kun muistatte, että vasta tuon TT-suunnittelun jälkeen alkaa se toteuttaminen. Me vaan suunnitellaan, ja oikeasti tämä suunnitteluprosessi on se, mihin menee vähän rahaa. Se hyöty rupeaa tulemaan sieltä toteuttamisesta.
kun pannaan ne käytäntöön. Ja sen takia, täällä on tiettyjä kohtia, nyt mä kiinnitän teidän huomiota, kun ruvetaan katsomaan sisältöä, on se, että se on sellainen kohta myös kehittämiskohteiden valinta. Tätä tehdään siis palasissa. Ja me ollaan tuolla myöhemmin, kun puhutaan tuossa päivän lopuksi tuosta iteratiivisuudesta, niin on lisää tästä asiasta. Mutta idean tuossa, jos ajatellaan, jos katsoo tätä tämmöisenä vesiputousprosessina, niin ajatellaan tehdä sitten se siivu. Tehdään tuosta yksi siivu, sitten tulee toinen kierros, toinen siivu, kolmas siivu. Ja se yksi siivu aina viedään sen tekespressiin. Saadaan rahat ja päästään toteuttamaan sitä. Niin lähdetään vaiheittain liikkeelle. Ja nyt tässä kohtaa, kun me ruvetaan miettimään sitä, että miten me tätä vaiheistetaan, niin siitä tietysti riippuu se, että meillä on täällä vähän tämmöistä alustavaa työtä tehty taustalla. Että siellä on vähän mietitty sitä, että mitä se on, se meidän karkealla tasolla jotain havaintoa siitä, että mitkä ne asiat siellä on taustalla. Että ei ole lähdetty tarkalta tasolla vielä analysoimaan, mutta meillä on tietoa siitä, että missä mennään tällä hetkellä suurin piirtein. Ja mitkä on niitä meille kriittisiä asioita, jotta mistä saadaan tehdä fiksut valinnat tuossa. Mutta on vaiheiden perustärkeimmät asiat, mitkä tulee tässä monta kertaa vielä kerrattua, niin ideana on se, että valmistelussa mietitään, että mitä me halutaan saada aikaiseksi. Mihin me tähdätään. Nykytilassa, tuossa tyttää erityisesti, kun siinä huomataan, siinä ei ole nykytilan kuvaaminen. Siinä lukee nykytilan analysointi. Koska meillä itse asiassa on olemassa enemmän ja vähemmän näitä nykytilan kuvauksia. Ei niitä ole tehty JHS-7 kuvauspohjien mukaisesti, mutta ei tarvitsekaan. Nykytila on se, mikä on. Jos näitä jotakin olennaista puuttuu, niin sitten niitä kuvataan. Mutta vain niitä osa. Muuten enemmän tämä on sitä, että pitää katsoa, mitä meillä on olemassa. Mutta sitten tavoitetilan suunnittelu, niin siellä on sitä kuvaamista, tullaan huomaamaan sitä noissa. Ja sitten tuo toimeenpanon suunnittelu, se on oikeastaan alustavaa hanketta ja projektisuunnittelua. Eli minkälaisia kehittämiskohteita meillä tulee ja miten me priorisoidaan meidän järjestelmää. Ja kun ruvetaan katsomaan sisällä. Joo. Eikö se niin nyt julkishallinnossa, että tämä tämmöinen niin koko tämä vaiheistus, mikä tuossa näkyy, niin se täytyisi käydä läpi ihan vuosittain, koska sitten voitte tehdä vuosittain? Joo. Eli tämä oli kysymys siitä, että pitäisikö tämä tehdä nimenomaan vuosittain, jos mitä mä näytin tässä siivutusta, niin kyllä se vaikuttaa, koska tässä on tämä budjetointi siellä. Eli nyt kannattaa oikeasti miettiä, että me lähdetään tekemään näitä asioita, että mikä on semmoinen kokonaisuus, mikä me saadaan siihen seuraavaan budjetointiin vietyä. Ja me saataisiin oikeasti jotain konkreettista sieltä aikaiseksi. Joo. Tuossa tämmöisistä varhaisemmista laatutyön ja tällaisten, kun on yritetty strategista suunnittelua ja muuta, niin niistä, jos jotain oppiminen on se, että kun on kehittämishankkeiden ja kehittämisosien valinnut, iso koneisto, joka laitetaan käyntiin, sitä vähän harjoitetaan, niin ne, mitä valitaan ensimmäiselle kierrokselle, päätyykin olemaan ainoa kehittäminen. Koska siinä vaiheessa, kun pitäisi aloittaa uusi kierros jostain toisista kehittämiskohteista ja muista, niin anteeksi kyynisyyteni, mutta sitten on joku toinen sana keksitty joka alueella viedä tätä hommaa eteenpäin. Ja sitten ne tuppaavat jäämään ja vähän niin, että ne on ikään kuin samat aineet, jotka päättyy tänne kehittämiseksi. Organisaatio menee aina ikään kuin sama kärki edellä kaikkiin näihin. Tämä on ihan hyvä huomio ja mehän ihan oikeasti me joudutaan ottamaan se, miten sitä menetelmässähän ei näy sitä, että meillähän on eduskuntakausi joka 4 vuotta. Tulee uusi eduskunta, sehän saattaa pistää hommat ihan häränpyllyä siellä. Ja kaikki toimenpideohjelmat erilaiseksi. Että kyllä se tulee vaikuttamaan meillä tähän ihan taatusti. Ja samaten kaikki politikointi. Sitä ei myöskään missään näy täällä näin, mutta kyllä se vaikuttaa. Joku saattaa vaikuttaa siihen, että se nopeutuu, mutta enemmän se tapahtuu sitä, että pannaan kapuloita rattaisiin. Vaan sen takia, kun meidän porukka on virallisesti puoluekannaltaan nyt eri mieltä teidän kanssa, vaikka yksityishenkilöillä voisi olla ihan samaa mieltä, että asia järkevää tehdä näin. Mutta kun ei voi, kun on se tehty toimenpideohjelma olemassa. Et meillä oikeasti on näitä tämmöisiä haasteita, isoja haasteita olemassa. Mutta tässä tuleekin just sitten se, että meillä on näissä koulutuksissa myös projektisalkun hallintaa ja näitä asioita mukana.
Et me osattaisiin ottaa niistä, me täytetään sitä ison tason kehittämisohjelmaa, kyllä, ylätason tasolla, mutta sitten me saadaan sitä konkreettisia asioita pienemmiksi kylvattua. Meillä on pikkasen semmoinen taipumus olemassa meidän julkishallinnossa, että me yritetään haukuta liian isoja kakkuja kerralla. Ja tämä on vaikeaa, tämä on osa tapaa opetella asioita ja tämä on oikeasti vaikeaa. Et se ei tule, nyt niin kuin tässä opetellaan kaikki opettajat tätä, niin tässä taatusti tulee sitten, samaten kuin puhuttiin jo aikaisemmin myös niistä, että tehdään uusissa paikoissa rinnakkain näitä asioita, jos joudutaan palaamaan. Tämä vaatii semmoisen ajatusmuutoksen myöskin, mikä ei ole helppoa. Niin kuin hyvin tiedätte, niin omien tapojen muuttaminen ja omien ajatusten muuttaminen on tosi vaikeaa. Kyllä tässä on joutunut itsekin sitä opettelemaan oman uransa aikana moneen kertaan, ja kas kummaa nämä alkuvaiheessa vaikka tuntuu, että ne vanhat ovat olleet paljon parempia. Koska uuden opettelu on aina työhältää. Sitten kun sen oppii, niin sitten rupeaa menemään sillä tavalla. Mä yritän itse varoa sitä, että mä en mene siihen lankaan itse, että mä pidän näitä itsestäänselvyyksinä, koska ne ei ole. Siinä mielessä mä olen aina niin onnellinen sitä, että kun tulee just tämmöisiä kysymyksiä ja tulee sitten niin haastetaan, niin mä sanon, okei, hyvä. Nyt on ihan oikeasti tässä tilanne, että niin ei voi ajatella silleen. Jotenkin mä en voi sanoa koskaan, että mä niin julistaisin, että tämä on ainoa oikea tapa ja just tehdään tällä tavalla ja kaikki kerrotaan ja niin edespäin, koska ei se mene sille oikeassa lähdössä. Meillä on niitä haasteita siellä enemmän ja vähemmän. Mutta että ehkä ne tietyt kehittämisohjelmat nousee aina sen takia pinnalle, koska osittain saattaa olla siitä kiinni, että ne on koettu aina sellaisiksi tärkeiksi asioiksi. Ja sen takia ne tulee aina uudestaan ja uudestaan. Toinen saattaa olla sitten se, että jos niiden takana on jotain voimakastahtoisia ihmisiä, koska tämähän on kuitenkin ihmisten kanssa työskentelyä, ja kyllä se vaikuttaa tässä. Mutta sitten se, että me opittaisiin katsomaan niin ihmisten niin sitä itse asiaa, niin se on oma haasteensa. Se on ihan sama juttu tuolla, kun tehdään tietoyhdistelmäpuolella tehdään vaatimusmäärittelyä tai muuta, niin siellä on niitä päällekkäsmäreitä ja on sitten sellaisia, jotka vähän mumisee partaansa tai helmaansa ja yrittää miettiä, että pitäisi olla ja saattaa olla, että jälkimmäistä on paljon tärkeämpiä kuin päällekkäistä. Me opittaisiin näkemään sitä eroavaista. Se ei ole helppoa, se vaatii opettaja. Kyllä se on. Tämmöisen haasteiden kanssa ollaan tekemisissä. Tuossa voisi olla ihan hieno apu, jos olisi joku case-esimerkki, että mitä niin kuin, tässä ihan niin kuin käytännössä jossain on toteutettu, mitä se suunnittelu on. Kun tulee niin kuin sekin mieleen, että itse asiassa se raja niin kuin suunnittelu ja toimeenpano väliin, niin se voi niin sanassa kuulostaa, että jos me käydään sitä kuviteltua neuvottelua jonkun kuntayhtymän pelastuslaitoksen kanssa, ja sitten ministeriössä ja me niin kuin suunnitellaan, joo. Niin missä se kulki ikäisessä toimeenpanoa, sitten me päädyttiin johonkin suunnitelmaan. Ja päädyttiin johonkin suunnitelmaan, joo, se on hyvä, se on sitä suunnitelmaa, mutta sitten kun ruvetaan ottamaan käytäntöön, niin otetaan se tietty työskentelytapa esimerkiksi käytäntöön. Koulutetaan ihmisiä ja muutetaan toimintatapoja, sitten ollaan siinä toimeenpanon puolella jo. Eli tämmöinen, että se synnyttää semmoinen tietynlaisen odotuksen, kun on esimerkiksi valmistettu neuvotteluun tehty, mutta nyt on ministeriön kanssa sovittu näin, tämmöinen suunnitelma tehty, niin se on niin kuin, se on kohta tulossa. Kyllä. Ei saada mennä rahaa siihen koskaan. Niin aivan. Ja sitten siitä kohtaa tulee, että sen takia se menee tuossa kohtaan poikki, koska tähän tieteen suunnittelu tuossa noin, niin se on se, joka aika paljon sanelee sitten se, että mitä oikeasti me lähdetään tekemään. Tähän saattaa pistää sen koko hoidon sitten, että me ollaan suunniteltu tuolla, että meillä on hienot suunnitelmat ja mikä meidän mielestä on järkevää priorisointi, niin saattaa muuttaa se. Joo. Se on mielestäni tosiaan vaihtelua sillä tavalla, että pitää riittävän ylätasolla että kun sitä itsekin aina ja huomioon monet muutkin hyvin mielellään menee sinne käytän tarkkaan. Sano konkreettisesti, mitä nyt tehdään. Joo. No, mä otan yhden esimerkin. Tuolla yhdessä ministeriössä, sen tarkemmin sanoa, että mikä ministeriö on kuitenkaan tässä kohtaa, että kun mä tiedän, että se työ on vielä menossa ja mä en halua sitten taas aiheuttaa sitä tilannetta, että mä vahingossa pitäisi joitakin maton jalkojen alta pois. Mutta siellä oli kuitenkin semmoista tilannetta, mä olin yhtä workshopia pitämässä, ja ne on muuttamassa tiettyä lupaprosessia. Näkee mistä se ministeriössä on lupaprosessia, niin voi silläkään identifioida. Ja ne päättikin sillä tavalla, että ne ei kiinnitäkään sitä, että kuka sen tekee. Tai mikä virasto sen tekee. Vaan kuvaa sen prosessin, ihan prosessina. Ja laittaa sinne roolinimiä. Mutta ei kerro, että missä organisaatiossa roolinimi sijaitsee. Eli ne ensin miettii sen, että mikä se olisi se optimaalinen tilanne. Sitten sen jälkeen ruvetaan miettimään, että okei, kenenkä töihin tämä parhaiten istuisi.
Eli tarkoituksella yritetään välttää se, että he tietää kyllä, että kun he vie sen sitten näytille jonnekin, niin ensimmäinen kysymys tulee siitä, että hei, kun täällä on tämmöinen rooli olemassa, niin kuka tämä on? Mikä organisaatio tämä on? Et se on se, koska me ihmiset tarvitaan konkretiaa. Idea olisi nimenomaan nyt yrittääkin miettiä, että yritetään murtautua ulos niistä meidän perinteisistä poteroista. Ja jos me ottaa ne heti sinne mukaan, niin me ei ikinä saada tehtyä sitä uudella tavalla. Et se on yksi tämmöinen haaste. Ja se voi auttaa just tämmöinen, että otetaan ihan uudenlainen lähestymistapa siihen, niin näitä jossain kohtaa miettiä, miten se menee. Et sanotaan, että mä en ole tällä hetkellä tietyllä tavalla kauhean innostunut näistä, kun on koko ajan tänä syksynä puhuttu rakennemuutoksesta. Se on ehkä semmoinen, että kyllä pyritään sellaisia nopeita ratkaisuja aikaiseksi, mutta niin sitten se, että ja tietysti totta kai niistä työryhmistä ja muista vastaavista. Mutta se, että jos me oltaisiin saatu tätä vauhditettua ja mietitty niin tällä niin järkevää toiminnan kehittämisen kantilta, niin me oltaisiin saatu samat rakennemuutokset aikaiseksi. No nyt se tulee tavallaan niin sivusta, että nämä kaksi, niin tämä on sitten täällä menee omalla lailla, ja sitten sivusta tulee sitten vielä, mutta siinä on luultavasti sitten se syytä, että vauhdittaa tätä hommaa sitten näissä, että ja sitten totta kai se riippuu niin porukoiden kokoonpanosta ja muusta, miten se tulee ehdotuksia. Ja niin kuin ollaan nähty näitä sitten viime keväänä ja muuten, niin saattaa asiantuntijaryhmää ehdottaa jotakin ja sitten muut panee sille, että ei tuommoista tehdä. Taas me ollaan sen politikoinnissa sitten. Mutta mulla on muutama esimerkki tuolla kyllä matkavalla sitten tuossa noin tietystä kohtiin olemassa. Se ensimmäinen päävaihe on se suunnittelun valmistelu. Ja nyt pahin moka, mitä voi tehdä, on se, että tässä hypätään yli kokonaan. Nimittäin tässä tehdään ihan sellaisia ratkaisevia päätöksiä, jotka vaikuttavat koko tuohon loppuosuuteen. Ja jos tämä opitetaan, niin me lähdetään vähän niin kuin ajopuuteorian mukaisesti ajelemaan sille sun tänne. Nimittäin tämä on yksi erittäin tärkeä asia heti tuossa ekassa kohdassa. Rajaa. Tämä on meidän ikuinen helmasynti, se, että me ei uskalleta rajata, vaan me yritetään tehdä kaikkea. Tämä pätee ihan mihin tahansa, tämä pätee niin IT-projekteihin kuin mikä tahansa tämä sama juttu. Että unohdetaan rajata. Ja sitten me ollaan maailmoja syövelässä tilanteessa, jossa me yritetään tehdä kaikki mahdollisesti, meillä loppuu aika ja rahat ja kaikki. Eli se on niin kuin ihan oikeasti. Ja sitten siellä lukee kehittämistarpeen mukaisesti. Eli nyt se kehittämistarve niin se tuli vaan se sivusta, joka liittyy sitten siihen, että nyt se strategiatyö meillä on tässä valmistelussa taustalla. No, strategiaa on mietitty siellä pohjalla ja meillä on sitten myöskin siellä todettu näitä kehittämistarpeita. Niin siltä kautta lähdetään katsomaan, että mistä meidän kannattaa lähteä liikkeelle. Että ei yritetä tehdä kokonaan kaikkia kerralla. Koska muuten me ruvetaan rakentamaan se iskinkirkkoa ja se ikinä valmistuu. Meillä on semmoista modulaarista tästä jutusta. Toinen on sitten se, että täällä on sitä ohjaavaa tietoa aika paljon kuitenkin olemassa, joka liittyy ihan semmoiseen asioihin, että mitä lakeja on, mitä viitearkkitehtuuria on olemassa. Ohjaavaan tietoon liittyy myöskin niitä arkkitehtuuriperiaatteita, jos meillä on olemassa. Ja tulee nämä samalla tavalla sitten, jos me ollaan siellä kuntakentällä, tulee ministeriötason ohjeet, eli tulee tätä erilaista asiaa. Me otetaan sitä keräämään, mitä kaikkea meillä on. Et useimmiten tämä saattaa olla, että kentällä on se tilanne, että he jotkut tietää, mutta se on niiden pääsisällä. Sitä ei pantu mihinkään ylös. Sitten me ihmiset vaihtuu, niin meitä häviää osa tiedosta. Sitten siellä on myöskin, tässä kohtaa määritellään, mitä me ollaan tekemässä. Siis huomatkaa, se on ylätason ja ennen kaikkea toimintalähtöinen. Eli ei IT-lähtöinen, vaan nimenomaan toiminnan kannalta. Mikä on se tavoitetila? Mitä me tavoitellaan tällä meidän kierroksella? Tämä ei tarvitse olla hirvittävän eksakti. Se lukee se ylätaso. Nimittäin tätä tullaan tarkentamaan myöhemmin. Me saadaan vähän lisää tietämystä. Me tarkennetaan sitä. Ja sitten se on se organisointi. Koska muuten nykytilan analysointia ja muuta on vaikea lähteä tekemään, jos meillä nyt ihmisiä menetetään. Sen takia minulla tuolla oli aikaisemmin siellä meidän käytön edellytyksissä, oli tämä organisointipuoli. Ne täytyy ihan nyt miettiä, että ketä meillä lähtee tekemään. Ei se yksi ihminen, joka lähtee miettimään tätä tilannetta, niin se voi kaikkea tehdä. Ja mitä enemmänkin saatte jaettua sinne normaali organisaatioon, pitkin kenttää tätä työtä, sen paremmin. Silloin tämä rupeaa se jalkauttaminen myöskin on myöhemmin paljon helpompaa. Ja te saatte sitä oikeita tietoa sieltä. Mutta jos kannattaa hakea sitä, että haetaan niitä ihmisiä, jotka ovat jotenkin kiinnostuneita, joko sitä omasta työstään tai tämmöistä vähän isommista kokonaisuuksista. Eli tämä vaatii vähän salapäistä työtä.
Saattaa olla, että jotkut jopa ilmoittaa ihan vapaaehtoisesti, kun kuulee, että tämmöistä lähdetään liikkeelle. Hei, mä haluaisin olla mukana. Mutta kannattaa myöskin ottaa sen mukaan vähän tämmöisiä kriittisiä hänen paikalla. Koska jos me mennään vain jeesmiesten tai jeesnaisten kanssa, niin sitten meillä tulee semmoinen utopistinen juttu tästä ja se ei ole koskaan toteudu. Eli kriittinen pitää olla. Saa olla. Mulla on se erikseen taas. Ja se, että kun me ruvetaan tässä kohtaa, niin myöskin valitaan sitä, että mitä kuvauksia me lähdetään tekemään ylipäätänsä, mitä tasoisia kuvauksia. Ja tää nyt näkyy tämä on se ohjaava tieto täällä ylimmällä tasolla. Siellä lukee, että siellä on lainsäädäntö ja muuta strategiaa ja tämän tyyppinen. Strategiat ehdottomasti meitä ohjaa hyvin voimakkaasti sieltä. Mutta sitten oikeastaan niin me voidaan lähteä valitsemaan. Tässä on pelkästään toimintaarkkitehtuurista liikkeen. Ei mietitä tätä vielä muuta. Tai ehkä otetaan jotain siivuja tuonne tietoarkkitehtuurin puolelle, koska toiminnassa me tarvitaan tietoa. Lähdetäänkin sieltä puolella, lähdetään jonkun toiminnan kehittämistä liikkeen. Ja mietitään, minkä tasoisia kuvauksia lähdetään tekemään, kuinka konkretiaan me mennään. Ja samalla tavalla voidaan sitten, joskus voi päättää sitä, että nykytilaa lähdetäänkin, on ehkä helpointa lähteä miettimään sitä täältä puolelta. Teknologia- tai tietoistumisen puolelta. Varsinkin jos meillä on enemmän siellä IT-porukkaa, joka lähtee tätä käynnistelemään tätä hommaa. Se riippuu, että kuka meillä on tässä niin priimusmoottorina tässä kokonaiskehittelytyössä. Tavoitetilaa me ei voi ikinä lähteä sieltä puolelta liikkeelle. Tavoitetila lähtee aina toiminnasta liikkeelle. Se on sanotusmenetelmissä ihan suoraan. Noissa. Mutta tämä on nimenomaan se, että käytetään millä tasolla mennään liikkeelle. Toivottavasti vähän tarkemmin, kun mennään tuonne nykytilaan, niin noita kuvauksia kuvataan. Ja tässä on nyt toimintalähtöinen tavoitetila. Meillä täällä on näissä tuolla aikaisemmin ollut noissa toiminnallisissa ja teknisessä kuvaamissa esimerkiksi tämmöinen toimilan kansalaisopisto. Semmoista toimilan kunta ei ole olemassakaan oikeasti Suomessa. Me tehtiin aikanaan sitä, viime päivänä aika paljon googletettiin, että me löydettiin semmoinen, mitä ei ole olemassakaan, ettei kukaan vaatu sanomaan, että nyt on meiltä varastettu jotakin asioita tai muuta näissä. Ja lähdettiin siinä vaiheessa ehkä organisaatiotasolta liikkeelle, koska ne samat asiat pitää tehdä kaikilla tasoilla. On se ministeriötaso tai on se sitten kohdealuetaso. Se on vain sen soveltamista. Ja tässä on sen kansalaisopiston tavoitetilaa on mietitty. Okei, on todettu, että toiminnan alueen asukkaat pitää pystyä ilmoittautumaan kursseille, siis kansalaisopiston kursseille, hakeutumaan oppilaaksi mahdollisesti tutkintoon johtavia opintoihin. Kansalaisopistossa nykyään tehdään aika paljon myöskin, ja siellä on avoimen korkeakoulun opetustakin. Eli voi semmoistakin tehdä. Samaten pystyy hallinnoimaan omaa kurssirekisteriä, kuulostaa hienolta. Että itse näkee, missä on käynyt ja muuta. Myös opiston aukioloaikojen ulkopuolella. Aha, tämä nyt kiittäisi sinne sähköiseen asiointiin kenties sitten, tai muuhun vastaavaan puolella. Kiireettömästi, asukkaiden kannalta mieluisan asiakkaiden kannalta. Ja sitten lisäksi tarjotaan erilaisten etä- ja verkko-opiskelun keinoin entistä laajempia opiskelumahdollisuuksia. Ja nyt tämä on sitä tavoitetila, tätä tavoitellaan. Tällaista ei ole olemassakaan tällä hetkellä. Toimilan kansalaisopisto on ihan perinteinen pieni kansalaisopisto, josta kaikki ilmoittautuminen tapahtuu paperilomakkeita täyttämällä. Ei ole kauhean montaa vuotta, kun vielä Helsingissäkin oli tämmöinen tuonne työkauppistoon ilmoittautumaan, niin seistiin pitkissä jonossa niin siinä vaiheessa syksyllä, kun tuli ilmoittautunut sieltä. Ja sillä yhdellä A5-koksella omakkaan saattoi ilmoittaa itsensä ja jonkun kaverinsa. Ei kovin kauan ole, kun mäkin olen siellä seissyt tuolla Stoan, Itä-Kirkussa Stoan tässä jonossa ja olen jonottanut 100 päivästä, niin siellä seistiin pitkissä jonossa. Nyt sitä on jo jonkun aikaa sähköisesti. Varmaan eri puolilla maata on sama juttu. Ja sitten on vielä toi, että sisäistä toimintaa sujuvoitetaan lisäämällä sähköistä asiointia. Samalla tavalla pyritään siihen puolella ottamaan mukaan. Joo. Miten julkisen hallinnon suorittamisvaje? Oikeastaan teillä olisi ehkä kannattanut vielä tässä ottaa toimintalähtöiseksi tavoitetilaksi vielä enemmän se, että miten toimilla kansalaisopistossa opettajat, joiden siis työpanos on se, joka maksaa. Joo. Niin, ja jolla tosiasiassa sitten säädellään sitä, että kuinka paljon voidaan tarjota mitään. Pelkkään sähköisesti, sujuvasti ja iltaisin ja viikonloppuisin. Niin, että miten niiden opettajien työhön voidaan. Sitä voidaan järjestää. Tämä opiston sisäistä toimintaa sujuvoitetaan, niin se ei ole oikeastaan tavoitetila. Niin, se on enemmän täytyyppinen. Vastaavat ikään kuin, että mitä alueen asukkaat, vaan että miten toiminta se, joka siellä jotain maksaa. Miten siihen asetetaan toiminnallisia rajoitteita?
Ja tuossa tulee, siinä mielessä tulee se, että nyt kun tällä hetkellä se tilanne on se, että kaikissa mitä asiakkaat ihmiset käyttää, niin tarvitaan myös ihmistä siellä. Eli tarvitaan kansliahenkilökuntaa, tarvitaan opettajia ja sun muuta, niin tästä kauttahan me päästään siitä, en sano täysin eroon, mutta ehkä kuitenkin alentamaan näitä kustannuksia. Se näkyy. Meillä itse asiassa strategiassa, sitten kun niitä katsotaan tuolla noissa toisella kurssilla vähän tarkemmin, niin siellä on tietysti otettu tämän tyyppisiä asioita. Ja samaten niiden tehdään myös alueen muiden toimijoiden kanssa yhteistyötä ja niistä eivätkä omia opettajia palkata aina tässä. Niin meillä on mietitty sieltä kannalta. Mutta tämä oli oikein hyvä. Tämmöiset kehittämisajatukset on aina niin loistavia, koska samalla tavalla kun me ollaan tällä syksyllä jonkun verran kehitetty, niin nyt niin ensi keväänä tehdään isompaa remonttia ja muuta, niin nämä on aina loistavia ja videoittaa tämän tyyppiset asiat tuossa. Sanotaan siksi, että valtionhallinnossa esitetään aika monesti juuri näin, että kansalaisilla pitää olla selvästi kateellisen palvelun käyttämistä, mutta jos ei samaan aikaan aseteta tavoitteita sille, miten se siellä hallinnon sisällä toteutetaan, aivan päädytään tuottamaan kyllä sellaisia niin kuin kansalaiselle näyttäytyviä helppoja ja sujuvia palveluita, jotka tosiasiassa on sitten tuplannut työtä tai triplannut tai milloin mitäkin, että ne täytyy samaan aikaan. Aika miettiä se myöskin, joo. Et siksi ei näin ihan noin tehdä. Joo, hyvä pointti. Erittäin hyvä pointti. Okei. No mitä meillä on tavallaan tähän lähtökohtaan, kun me näitä valmisteluvaihtoa tekemään, niin siellä on olemassa takaisin tarvikehittämiseen, ylipäätään, mitä on kuvattu eri tilanteessa. Mutta siellä on myöskin olemassa ne ihan toiminnan kehittämisen tavoitteet ja strategiat. Strategiatyö on ihan sellainen oleellinen lähtökohta tässä. Ja sitten on myöskin ne ylemmän tason. Eli sitten kun meillä on tässä tämä toiminnan kansalaisopisto, niin tässä tulee kunta ensiksi ja sitten sieltä tulee sivistystoimen asiat, tulee OKM:stä ja sitten tulee kohdealuetasolta ja tulee aika monta tasoa tässä mukana näissä. Eli mitä siellä on sitten olemassa ja miten se kokonaisarkkitehtuurin nykytila on, onko sitä olemassa? Jos tässä äsken todettiin sitä, että kun saattaa olla, että ei ole vielä kaikilla tasolla valmista, koska kaikki nyt rakentaa, niin meillä ei se ylätasolla välttämättä edes ole vielä. Katsotaan, miten me voidaan hyödyntää. Onko jotain sellaista, voidaan kuitenkin hyödyntää, että jokainen täysin valmista. Ja samalla tavalla, sitten ostetaan tuo edellisen arkkitehtuurin suunnittelutiedossa tulee sitten niissä seuraavissa, se ekassa vielä valmistuksessa tulee vastaan. Mutta sitten kun me tehdään sitä seuraavaa vaihetta, seuraavaa kokonaisuutta, sitten tietysti se, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, niin sehän on meidän kaikki lähtötietoa. Eli vaikka me sanomme, että me tehdään ikään kuin viipaleissa, meidän pitää koko ajan pitää huoli siitä, että ne istuu ne viipaleet yhteen, siitä tulee kokonaiskuva. No niin kuin palapelin palasta, ne pitää istua saumattomasti yhteen. Näissä. Ja samaten se, että jos on jo jotakin toteutettu, se on päästy siihen vaiheeseen, sieltä on aikaisempia kierroksia ja asioita on toteutettu, niin myöskin ne tarkemmat kuvaukset. Se saattaa olla asioita, jotka vaikutetaan tähän. Ja myöskin, kyllä tässä kun tätä työtä tehdään, niin havaitaan uusia asioita. Sitten ollaan tehty niistä ne päätökset, että vaikka meillä on kehittämistarpeita, niin lähdetäänkö ne tällä kertaa tekemään. Tämä on syöte, että pitää päättää. Ja valmisteluvaiheessa erityisesti on syytä kiinnittää huomiota näihin sidosryhmiin, niiden tunnistamiseen. Sidosryhmiä on kaikki tahot, jotka jotenkin vaikuttaa meidän toimintaan tai joihin me vaikutetaan. Eli se voi olla kumpaankin suuntaan. Ja näitä ollaan yllättävän paljon. Ja nyt on se tilanne, että todellisuudessa siinä käy sillä tavalla, että emme välttämättä sekasvaiheessa niin löydetä kaikkia. Vasta kun ruvetaan kuvaamaan sitä nykytilaa, niin siellä huomataan, että ai, tommoinen sidosryhmä unohtui kokonaan. Se on ihan normaali. Mutta toki me pyritään nyt tässä vaiheessa heistämään ylös kaikki meidän, jotka tunnemme ja huomataan. Nimittäin se, että kun nämä on otettu huomioon, niin heidän tavoitteiden kuvaaminen, se sitouttaa ne myöskin mukaan tähän. Nyt minun täytyy pyytää anteeksi sitä kalvoa siinä mielessä, että tässä on tämmöinen mielenkiintoinen ongelmatiikka, että jostain syystä tämä kalvo, jos on luettaneet, on tekstiä päälle. Jos ne katsoo tavallisessa PowerPoint-muodossa, siis ei sitä lynkistä, niin menee ihan nätisti. Jos on joku tämmöinen, nämä on näitä joskus näitä ohjelmistojen kummallisuuksia. Noissa. Ja sitten toisaalta myöskin, että me ollaan ihan oikeasti tarkistettu, me ollaan tunnistettu, määritelty ne tavoitteet. Ja on selkeä mielikuva olemassa, mikä se meidän visio on siellä, se paratiisisaari siellä. Ja toisaalta myöskin se, että me ollaan perusteltu, miksi me sinne halutaan.
Ja yhtäkin katsottu se toiminnan ja tietohallinnon tuki puolta, otettu ne huomioon. Koska nämä kaikki vaikuttaa siihen, että jos meillä on ne työn tavoitteet selkeänä mielessä, me eksytään polkulla. Sitten ruvetaan just harhailemaan, mennään sen ajokulttuurian mukaisesti. Että se on sellaisen huoneen taulun, että mitä me tavoitellaan, mitkä ne on oikeasti tärkeimmät asiat. Ja sitten on se, että totta kai se, mitä ohjaustieto on olemassa, niin se pitää ottaa huomioon. Ei tehdä vääriä päätöksiä. Jopa painostavauksessa lain vastaisia päätöksiä. Samalla tavalla niin täytyy sitten myöskin, tuossa aikaisemmin puolella tärkeää se rajaus. Rajataan niin oikeasti, mitä me pystytään tekemään. Koska ei meillä ole loputtomasti aikaa ja loputtomasta budjettia olemassa. Niin tämä ei tosiaankaan valmistu ikään kuin sitä lähdetään tekemään. Miten varkaus on päässyt tähän tilanteeseen? Niin on tosiaan tällä hetkellä käytössä. Ei nimetä se kokonaisarkkitehtuuri ole täysin valmis. Aina on se ensimmäinen kierros valmis sitten. Ja ne teki nimenomaan tämän rajauksen, niin miettii, että mitkä on heille ne kipupisteet, mitkä on ne tärkeimmät kohdat. Ja tehdään ne ekaksi. Ja nyt pitäisi sitten jatkaa se työtä siellä. Tulee toista kierrosta ja edespäin. Mutta tätä kautta ne on päässyt jo toteuttamaan sitä, mitä on tehty ja suunniteltu. Ja sitten tässä on tuo viimeinen kohta. Tunnista olemassa oleva sisältö. Eli mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että meillä itse asiassa on aika paljon arkkitehtuurikuvauksia olemassa. Meillä on vaan välttämättä hoksuttu. Meillä on tehty prosessikuvauksia, meillä on kerätty sidosryhmiä joskus, meillä on tietojärjestelmäkuvauksia olemassa, järjestelmäarkkitehtuurisesti kuvauksia. Ei niiden tarvitse olla tämän IHS-8 olisi mukana. Nyt on enemmän se, että pyritään löytämään, missä kaikkialla mitä on. Koska ne on tyypillisesti hajautuvaa pitkin organisaatiota. Erilaisten levyjen kulmilla ja edespäin. Koska se on se meidän lähtötietoon seuraavaan vaiheeseen. Mitä me lähdetään tekemään. Ja sitten totta kai voidaan myöskin arvioida se, että onko nämä kuinka ajantasaa. Se on aina syytä miettiä myös, vaikka niitä kuvauksia löydetään tuolta. Ja mitä me tässä saadaan tämän valmisteluvaiheessa? Me tehdään näitä rajauksia, tehdään se toimintalähdessä tavoitetilaa. Meillä on nyt nimenomaan se, että meillä on lista, mitä me tarvitaan seuraavassa vaiheessa, mistä ne kuvaukset löytyy sieltä. Samaten meillä on suunnitelma, mitä me lähdetään tekemään. Miten se rajataan siellä, onko jotain vaiheistusta. Ja myöskin sitten on se tavoitetilanne, toimintalähtöinen tavoitetilan kuvaus. Ja täytyy sanoa oikeasti, että tämä oli hyvä kommentti ja sun kommentista. Mitä konkreettisempi se on, siinä mielessä parempi. Mutta nyt on hyvä muistaa, että tämä on ylätaso. Tämä konkretisoituu myöhemmin ja tarkemmat tasolla. Eli nyt meillä voi olla tässä vaiheessa, kun tämä on tämä eka versio, niin se oli saattaa vähän epämääräinen. Niin kuin sanot naivi osittain. Mutta kun me lähdetään tekemään sitä konkretiaa, me ruvetaan kuvaamaan toimintaa, prosesseja, analysoimaan sitä kautta se konkretisoituu. Eli meillä tarkentuu tuo tavoitetilan kuvaus. Ja tullaan tarkentamaan sitä vielä. Ja sitten tietysti se, että ketä me tarvitaan. Ne ihmiset. Ilman niitä ihmisiä tätä ei saada tehtyä. Sitten se, että käytetäänkö konsultteja, se on vähän makuasia. Tarkoittaa sitä, että jos käytetään konsultteja, niin koittakaa hoitaa se joka tapauksessa sillä tavalla, että se varsinainen työ tehdään teillä. Ei niin, että se konsultti tekee sen työn. Koska muuten käy niin, että kun konsultti lähtee pois talosta, niin ne häviää kaikki tietämykset. Ideanahan nyt olisi se, että se tulisi se tietämys teille. Lopputulokset teille. Ja se konsultin tehtävä on oikeastaan toimia tämmöisenä ohjaavana tekijänä, joka siis antaa hyviä vinkkejä, tekee hyviä kysymyksiä, auttaa tässä kuvaamisessa siellä. Mutta se ei voi tehdä sitä työtä teidän puolesta. Vaan se teidän täytyy tehdä itse. Se on tämmöinen fasilitaattori. Joka totta kai oman kokemuksensa kautta myöskin kertoo, että mitä muualla on tehty kenties. Tai miten tämmöistä tilannetta voidaan ratkaista. Ja antaa, se on myöskin se, että kun on vähän ulkopuolinen, se saattaa antaa niin toisenlaisen näkökulman, näkyvinkelin, kun on ne asiat on ihan lähellä itseään, niin ei välttämättä aina huomaa. Mutta tosiaankin se, että nimittäin tällä hetkellä kokonaisarkkitehtuuri konsultteja sikiä pilvin pimein, koska tarve on kova. Ja mikä tarkoittaa sitä, että käytännössä siellä on joka lajin yrittäjää. On tosi hyviä ja on tosi semmoisia, jotka niin kun, on just tähän opiskellut tokatia ja muuta ja kuvittelee, että sillä tavalla pystyy vaan tuossa konsultiksi. Eli ihan löytyy joka lähtöä.
Sen jälkeen mä pikkasen varoitan, koska tilanne on se, että tällä hetkellä sellakin huomataan. Siinä on haistettu markkinarako niin sanotusti. Tässä on koalition aloittamisesta esimerkki sieltä. Se on tässä organisoitu tätä toimintaa. Ja tässä on vastuutahona on opiston johtokunta. Sitten se on se KOAN ohjausryhmä. Se on todettu, ei ole kauhean, se on puheenjohtaja, se on otettu opiston rehtori siellä. Sitten se on arkkitehtuuriryhmänä, se on koulutuspäällikkö, arkkitehtuuriryhmän puheenjohtajan koulutuspäällikkö. Eli ei toisin sanoen suinkaan ole ne koulutuspäälliköt yksin, vaan se on sitä muuta henkilökuntaa mukana tekemässä työtä. Ja se on arkkitehtuurin vastaava, se on se ylin koulutuspäällikkö, mikä se on sitten otettu näistä. Mutta se on sen puheenjohtaja. Ja miten se sitten on tehty? Niin on lähdetty ihan tällä tavalla, että kun on nämä avaintasot on ikään kuin mietitty, niin lähdetään sitten oikeasti tekemään työpajassa. Työskennellään. Mitä muita toimijoita me tarvitaan sinne työtä tekemään? Niiden roolit, vastuut määritellään. Ja järjestetään niin useampia työpajoja, joissa katsotaan eri koulutusalueiden koulutuspäivät yhdessä miettiä asiaa. Markkinoinnin, hallinnon, IT-osaston kanssa. Ja miten me lähdetään tähän konkreettisesti eteenpäin? Missä järjestyksessä me kannattaa tehdä? Eli hahmotetaan näistä polkuja. Ja sitten lähdetään se arkkitehtuuriryhmä, mikä tuossa on sitten koko koottu, ja lähdetään sitten työstämään sen tietyn alueen, mitä on valittu. Tai tiettyjen alueiden kuvauksia. Haastatteluilla, työpajoissa eri tavalla siellä. Ja samalla tavalla, jos on hirveän tärkeää, niin nimenomaan tämä viestintä. Paitsi se tiedottaminen on yksisuuntaista. Alkuvaiheessa se tiedottaminen, että kerrotaan, että tämä työ on alkanut ja niin edespäin. Mutta sitten mikä on hirveän tärkeää, että laaditaan se palautekanava. Mitä kautta kentältä voi tulla palautetta työstä. Ja tämä palautekanava tällä hetkellä on julkishallinnossa iso ongelma. Sitä ei oikeastaan ole. Tai se on kökky. Ihan samalla tavalla viime keväänä esiteltiin sähköisen asioinnin viitearkkitehtuuri Savi. Ja siinä esittelytilaisuudessa sitten siellä joku kysyi, että niin, että kun he ovat huomanneet, että jos tässä ensimmäisessä versiossa tiettyjä asioita, jotka pitäisi kiinnittää huomiota, niin mistä ei pääse antamaan palautetta? Mutta todettiin, että palautekanava puuttuu kokonaan. Nyt ei rakennettu. Meidän tällä hetkellä niin esimerkiksi yhteentoimivuus on enemmän yksisuuntaista. Siellä on kyllä myöskin keskustelupalasta. Mutta kuinka oikeasti niitä sitten joku moderoi tai lukemassa, että miten siellä ihmiset kommentoivat? Ja onko sitä organisoitu ollenkaan, niin en tiedä. Mä pahaa pelkään, että ei ole oikeasti. Eli tämä puoli on oikeasti sillä tavalla, että lastenkirjassa, että mitä itse kukin pystytte omalta osaltanne vaikuttamaan omassa organisaatiossa tai ministeriössä tai kunnassa, niin käyttäkää siihen aikaa. Sitten saa sitten mitään älyttömän paljon sitä hyötyä jatkossa. Että saataisiin se palautekanava toimimaan. Nyt nostaa tämä semmoinen, ennen kuin me mennään tähän nykytila-analysointiin, niin pidetään tässä välissä tuo kahvitauko. Ja koska nyt aika rientää tässä eteenpäin näissä, niin mä pistän tässä nyt tuon nauhoituksenkin tuosta poikki, niin sieltä toimimaan. Noin. Ja jatketaan tuossa noin reilun 10 minuutin kuluttua, perinteisesti 12 minuuttia. Mä olen tuohon kohta semmoisen arvon näkyville, että missä nähdään, että kellonaikaa hitakaan jatketaan, tietysti siellä etänäkin sitten tuossa noin. Noissa. Mitä nyt tässä? No ei tuommoista. Aha. Tämä on mielenkiintoista, niin ne tuommoista.